Oikein hyvää keskiviikkoiltapäivää kaikille. Mä olen Silvosen Essi. Mä olen Turun yliopistolta tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta ja toivotan teidät tervetulleeksi Henry-hankkeen päätöstilaisuuteen. Meidän teemamme tänään on yritysalueiden hiilineutraalisuuden ja resurssiviisauden edistäminen, kehityspolkuja ja työkaluja tarjoamme siihen. Meillä on tänään luvassa mielenkiintoisia esityksiä ja puheenvuoroja ihmisiltä, jotka työssään edistävät toimintamme ympäristön kestävyyttä. Chat täällä Zoomissa on teidän osallistujien keskustelua varten. Esittäkää siellä kysymyksiä, kommentoikaa ja keskustelkaa aktiivisesti. Mikäli mahdollisuuksia tulee, saatamme nostaa sieltä joitakin kysymyksiä mukaan keskusteluun. Tänään siis esittelemme teille ensi viikolla julkaistavan sivuston, jolta löytyy käytännönläheisiä ratkaisuja hiilidioksidipäästöjen vähentämiseen ja resurssien hyötykäyttöön. Kaikki HNRY-hankkeen aikana yhdessä kehitetyt oivallukset ovat kaikkien vapaassa käytössä ja niiden avulla niin kaupungit kuin yrityksetkin voivat uudistaa toimintaansa hiilineutraaliin ja resurssiviisaaseen suuntaan. Lähdemme heti ensin esittelemään tätä sivustoa ja sitä varten toivotan tervetulleeksi Matti Lehdon Design-toimisto 6. Tervetuloa Matti. Kiitos paljon, mukava olla mukana. Hienoa. Matti, kertoisitko, mikä on Design-toimisto 6 ja mikä on ollut teidän roolinne tässä HNRY-hankkeessa? 6 on tosiaan Design-toimisto. Me ollaan yleensä mukana, kun pitää luoda uutta kasvua, kun pitää konseptoida ja kehittää asioita asiakaslähtöisesti ja viedä se sitten todeksi. Olisi sitten tila tai digitaalinen toteutuspalvelu, mikä tahansa. Eli käytännössä silloin, kun pitää kiteyttää, konseptoida ja luoda uutta, eli siinä mielessä tämä HNRY-hankkeen loppudokumentaatio oli just meille passeli homma. Ja yksi osa, mikä niin kuin omassa työssäni ja 6. työssä on aina tärkeää, kuten äsken sanoin, on tuo asiakas- ja käyttäjälähtöisyys, eli tehdään silleen palvelumuotoilun keinoin, luodaan uutta, jotta sitten palvelee myös loppukäyttäjää mahdollisimman hyvin. Ja tässä tosiaan me ollaan oltu tässä hankkeessa tukemassa tätä niin loppudokumentaation luomista, ja mielestäni oli mahtavaa, kun teillä oli jo niin kuin oma ajatus, että voitaisiin tehdä tällä kertaa hieman jotain erilaista, ei ehkä sitä tavallista isoa PDF-pumaskaa, vaan jotain semmoista uudenlaista, niin tosi mahtavaa, että löysitte meidät ja päästiin tämä projekti yhdessä tekemään. Yhteistyö teidän kanssanne on kieltämättä kyllä sujunut todella mainiosti. Kerro Matti hiukan siitä, että miten tämä loppudokumentaatio syntyi? Joo, eli me uskotaan aina semmoiseen niin kuin yhdessä tekemiseen ja yhdessä kehittämiseen, eli tässäkin työssä sen sijaan, että me mietittäisiin vaan sitä, että mitä me halutaan kertoa, niin otettiin sitten ne loppukäyttäjät, näiden ratkaisujen ja oivallusten niin kuin kohderyhmät mukaan. Eli pidettiin työpaja toisaalta hankkeen toteuttajien kanssa, mutta myös niin kuin kohderyhmien ja käyttäjien kanssa, ja kysyttiin sieltä, että hei, meillä on upea setti tällaisia ratkaisuja ja oivalluksia, miten meidän kannattaisi näitä jakaa, mikä teitä kiinnostaa ja miten tätä voitaisiin kehittää. Eli tosi vahvasti yhdessä kehittäen tämä projekti meni eteenpäin. Hyvä. Miksi tämä loppudokumentaatio on tässä formaatissa? Miksi se on verkkosivu? No, siinä on oikeastaan muutama semmoinen lähtökohta, mikä on meillä ollut tässä työssä koko ajan mukana. Ja mehän ei heti tiedetty, että halutaanko laittaa verkkosivua vai mikä. Että oltiin aika semmoisia niin kuin kanavan riippumattomia sen suhteen, mutta meillä oli tärkeää tehdä jotain niin kuin selkeää ja löydettävää, jotta nämä niin kuin kehitetyt ratkaisut oikeasti löytää myös käyttäjät. Eli me kaikki varmaan tiedetään se tunne, kun pitäisi isosta PDF:stä löytää se itselle relevantti sisältö. Niin me ajateltiin, että jos mietitään tätä uudella tavalla, että miten erilaiset
kehittäjäsielut sitten siellä yrityksissä ja kaupungeissa voisi löytää juuri heille relevantit ratkaisut. Se oli yksi lähtökohta. Ja toinen oli tietenkin sen jaettavuus, että me halutaan, että nämä ratkaisut lähtee liikkeelle ja ne löytää mahdollisimman monet sitten yrityksissä ja kunnissa ja muissa organisaatioissa, eli luodaan jotain, mitä pystyy sitten helposti myös niin kuin jakamaan mailitse tai somessa tai missä ikinä, niin siinä myös tämä verkkosivu oli niin kuin tosi tärkeässä roolissa. Ja toisaalta se, että saatiin sitä tietoa vähän ehkä tiettyyn hierarkiaan, eli kohta kun esitellään tätä kokonaisuutta, niin siellä on semmoinen niin kuin perustieto kiinnostavasti ja napakasti esiteltynä, mutta sitten kuitenkin, että jos löytää itselleen jotain tosi relevanttia, niin me ei haluta, että se tieto siellä sivustolla jää mitenkään liian yläpilveen, vaan siellä on sitten mahdollista ladata itselleen eri näistä ratkaisuista sit syvällisempää tietoa. Siellä on raportteja, siellä on esityksiä, siellä on koulutusmateriaaleja ja muuta, mitkä sitten joita pystyy sieltä sitten itselle lataamaan. Eli tavoitteena, että löytää nopeasti sille itselleen kiinnostavan sisällön pariin ja sitten pääsee siellä oikein tonkimaan, että mitäs kaikkea täällä sitten olisikaan, mitä voisi ottaa sitten taas omassa organisaatiossa käyttöön. Tähän kuulostaa tosi mielenkiintoiselta ja kattavalta kokonaisuudelta. Mites Matti, ketkä kaikki voivat tästä nyt sitten hyötyä, ketkä voivat sitä työssään käyttää? Kyllä me ollaan koetettu tehdä semmoinen mahdollisimman niin kuin yleistajuinen paketti, että tietenkin tämä on erityisesti niin kuin yrityksille sisältää tosi paljon mahdollisuuksia, kuntapäättäjille ja kunnan niin kuin työntekijöille tosi paljon mahdollisuuksia. Ja etenkin siellä työpajoissa mun mielestä nousi tosi hyvin sellaisia asioita, että mitä meidän pitää noissa ratkaisujen esittelyissä korostaa, jotta näistä on sitten myös hyötyä näille käyttäjille. Eli tuodaan esille just niitä oppeja ja oivalluksia ja tosi semmoisella käytännönläheisellä otteella. Todella monenlaiset yritykset, todella monenlaiset toimijat voi tästä varmasti niin kuin hyötyä ja saada niin kuin sellaisia konkreettisia vinkkejä oman toimintansa uudistamiseen. Et mä uskon, että tässä kun on päässyt tutustumaan näin ulkopuolisena tähän hankkeen aikana kerätettyihin niin kuin oivalluksiin ja ideoihin, niin siellä korostui tosi paljon se niin kuin yhteistyön merkitys, ja siitä tänäänkin puhutaan lisää, että miten kaupungit ja yritykset voi tehdä yhteistyötä, niin mun mielestä tämä sisältää tosi paljon semmoisia konkreettisia niin kuin näkökulmia siihen, että miten sitä yhteistyötä voi lähteä tekemään ja millaisia erilaisia mahdollisuuksia on. Hienoa. Miten tätä sivustoa sitten kannattaa käyttää? Voitko antaa meille jotakin vinkkejä? No mun mielestä kohta kun esitellään sitä, niin varmasti täällä porukka saa jo paljon niin kuin ideoita siihen, että miten tätä voisi hyödyntää, mutta kyllä mä nyt ehdottomasti suosittelen siihen, että rohkeasti tutkimaan, etsimään itselle relevantteja juttuja ja sitten vaan niin kuin jakamaan sitä eteenpäin, että me ei haluta, että tämä jää nyt bittiavaruuteen, vaan oleilemaan, vaan kyllä tämä sisältää niin konkreettisia hyviä työkaluja niin yrityksille kuin kunnille, kaupungeille, organisaatioille, että laittakaa näitä jakoon ihan omassa, vaikka niin kuin todella hyvin vaikka LinkedInin jakoon, että hei, tämän tyyppisiä kiinnostavia ja herätetään keskustelua niiden kautta, niin mä uskon, että sitä kautta nämä on niin kuin parhaassa mahdollisessa käytössä. Kiitos. Siirryttäisikö me hiukan katsomaan sitä sivuston toiminnallisuutta? Jos katsotaan sieltä ensimmäiseksi, että mitä se hiilineutraali ja resurssiviisas yritysalue oikein tarkoittaa? Yes, katsotaan vaan. Se on aina, termien määrittely on aina tärkeää, kun ollaan näin niin kuin, uskottavia asioiden äärellä. Eli kuten näette, tämä sivusto on aika yksinkertainen tämä kokonaisuus, joten kaikki tämän tyyppinen taustatieto löytyy täältä info-alasivulta. Tänne on siis koottu aika semmoisella yleistajuisella, selkeällä tavalla sitä, että mitä tässä niin ylipäänsä tarkoitetaan, kun puhutaan yritysalueesta. Se kuulostaa ehkä, voi kuulostaa ilmiselvyydeltä, mutta ei välttämättä ole. Eli täältä nähdään, että mitä tässä hankkeessa ollaan ja näissä ratkaisuissa ollaan
niin kuin, tarkasteltu, kun puhutaan yritysalueesta. Ja yritysalueessakin on tosi monta eri näkökulmaa, muun muassa tämä niin kuin vaikka virtuaalisuus ja kaikki nämä niiden elinkaaret ja näin poispäin. Ja täällä on myös esitelty sitten nämä, tässä hankkeessa kun pilotteina tai muuten mukana olleet yritysalueet, joita on niin kuin satamista työmaihin ja erinäisiin logistiikka yhteenliittymiin. Eli täällä on niin kuin Vuosaaren satama, Turun Blue Industry Park, ollaan oltu Vantaalla, Espoossa ja myös tuolla Helsingin Kulosaaressa, ja täällä on esitelty näitä yritysalueita myös sitten hieman tarkemmin, että missä konkreettisesti ollaan tätä hanketta viety eteenpäin. Kuulostaa hienolta. Kaikki taustainformaatio on tosi tärkeää olla näkyvissä. Miten sitten, jos mietitään niitä ratkaisuja, niin miten mä löydän sieltä itselleni kiinnostavat ja relevantit ratkaisut? Joo. Itse asiassa lisää vielä sen, että täällä on myös lisätty tuo niin kuin hiilineutraalisuuden ja resurssiviisauden näkökulma myös kerrottu, ja myös tästä hankkeesta tämmöiset hyvin perustiedot, missä kokonaisuus on sieltä se tuosta äsken unohtui. Mutta tosiaan se mikä meille nousi siellä työpajoissa ja keskustelussa, on se, että usein kun on tämmöisen materiaalin kanssa käsillä, niin ei aina tiedä, että mikä on se, niin kun, onko täällä nyt jotain itselle relevanttia sisältöä, ja se on se, mitä me ollaan tässä, kun tätä konseptoitiin ja luotiin, niin oli tosi tärkeää. Ja kun tosiaan me luvataan ratkaisuja, niin me tarjotaan ratkaisuja, ja ne löytyy täältä suoraan etusivulta. Eli kuten tässäkin ja Essikin aluksi sanoi, että nämä on tosiaan kaupunkien ja yritysten käyttöön, ja ne ratkaisut suoraan täällä tällaisten korttien kautta esiteltynä, eli näistä saa sitten, näitä klikkaamalla voi lukea lisää kustakin ratkaisusta. Ja kun näitä on kuitenkin tämmöinen 20 kappaletta, niin nähtiin, että kun on näin monta mahtavaa, hienoa niin kuin, konkreettista ratkaisua, niin näitä on hyvä kuitenkin jollain tavalla jakaa. Niin täältä löytyy tämmöiset suodattimet, joten jos toimit vaikka kaupungin hankintatoimessa, löydät sieltä suoraan itselle relevantteja ratkaisuja, että nämä on ne, joista voisi olla erityisesti hyötyä sun omassa työssä. Tai jos on kiinnostunut vaikka niin kuin materiaalivalinnoista, kiertotalouden ratkaisuista, logistiikasta, niin täältä voi sitten aina suodattaa ne itselle kiinnostavimmat omassa työssä relevanteimmat ratkaisut. Vaikuttaa todella selkeältä. Se on varmaan suunniteltukin olemaan sellainen mahdollisimman selkeä. Toivottavasti se on ollut tässä johtotähtenä. Kyllä. Mua kiinnostaa nämä ratkaisut. Miten kukin ratkaisu on esitelty? Joo, me ollaan tosiaan ratkaisuissa tehty tämmöinen sama malli näissä kaikissa, ja voitaisiin ehkä mennä katsomaan jotain yhtä ratkaisua tarkemmin. Joo. Vaikka sieltä Turusta? Joo, kuule, mä ehdottaisin, että me voitaisiin katsoa sieltä vaikka sellaista ratkaisua kuin Blue Industry Park, uusi resurssiviisas ja hiilineutraali yritysalue. Esittelisitkö hiukan sen rakennetta? Joo, se käy hyvin. Eli itse kun olen sieltä Turun seudulta kotoisin, niin tiedän, että Blue Industry Park kuuluu tänne satama-alueelle, niin mä saan sen tuosta helposti niin kun löydettyä, että täältähän se onkin. Täältä löytyy, niin kun pääsen nopeasti sen käsiin. Eli kaikki nämä ratkaisut on esitelty samalla pohjalla. Ja tavoitteena, kuten tässäkin nähdään, niin ei ole pelkästään esitellä sitä kyseistä kohdetta, vaan miettiä, että miten tätä ratkaisua voisi sitten levittää. Eli tästä saa ihan semmoisen kättä pidempää muissakin kaupungeissa, kun mietitään, että miten uusi resurssiviisas ja hiilineutraali teollisuusalue luodaan. Täällä on ihan niin kuin perustiedot kyseisestä ratkaisusta, kun tämmöisiä kiinnostavia nostoja, jotka saattaa sitten olla siihen relevantteja. Ja mikä on mielestäni tärkeää, että tänne on mainittu, että keille tämä ratkaisu on erityisesti relevantti ja kiinnostava. Eli täältä nähdään, että tämä Blue Industry Park palvelee esimerkiksi kaavoituksen kanssa työskenteleviä tai urakoitsijoita tai toimitusketjun kehittäjiä. Eli näiden kannattaa tämä niin kuin erityisesti katsoa tämä ratkaisu läpi. Perustietoja siitä, mistä on kyse, ja sitten täällä on muutamalla tekstikappaleella koitettu mahdollisimman selkeästi ja kiinnostavasti kertoa kuvien kerran siitä, että mistä kyseisessä ratkaisussa onkaan kyse. Eli täällä on tämä
Blue Industry Parkin kartta muun muassa täällä kerrottuna. Ja mikä on tosi tärkeää, että näissä kaikissa ratkaisuissa kerrotaan myös ne tärkeimmät opit, mitkä on siinä matkan varrella kerrytetty, että kun näitä on parin vuoden ajan kehitetty, niin siinä ollaan varmasti tullut vastaan sellaisia tiettyjä asioita, mitä ei oltaisi vaikka aluksi hoksattukaan, tai jos on sellaisia, mitä jossain toisessa kaupungissa, kun tämän kaltaista teollisuusaluetta ollaan kehittämässä, niin mitä kannattaa ehdottomasti ottaa huomioon. Ja ollaan niin kuin, tuotu sitaatteja, ja mikä tärkeintä, niin meillä on kaikista materiaaleista tai kaikista ratkaisuista löytyy sitten ladattavaa materiaalia. Esimerkiksi tässä Blue Industry Parkin suhteen on tämmöinen syvällisempi esite, että jos tämä kiinnostaa, niin sieltä pääsee sitten tutustumaan kyseiseen materiaaliin ja voi sen vaikka koneelleen siitä ottaa talteen. Okei. Kuulostaa hyvin havainnolliselta. Tässä vaiheessa mä kutsun mukaan keskusteluun Vesa Erkkilän Turku Science Park Oy:stä. Tervetuloa, Vesa. Moikka vaan. Moi moi. Kuule, sulta mä haluaisin kysyä, kun olet ollut mukana tätä Blue Industry Parkin ratkaisua toteuttamassa, että mikä on merkittävin tekijä resurssiviisaan ja hiilineutraalin yritysalueen toteutumisen kannalta? No joo, merkittävin on tietysti hankala valita, mutta kyllä tässä kohtaa meille muodostui sellainen, että yhteinen tahtotila ja rakentumista koordinoiva yhtiö. Se yhteinen tahtotila tarvitaan siihen, että sitä oikeasti tulee hiilineutraali ja resurssiviisas siitä alueesta, että ne kaikki alueelle tulevat yritykset sitä rakentavat ja suunnittelevat, sitoutuu siihen niin kuin päämäärään ja tavoitteeseen. Ja sitten se rakentumista koordinoiva yhtiö niin pitää olla sellainen, joka ymmärtää sitä liiketoimintaa. Ja tässä tapauksessa, kun tuossa Turun telakalla rakennetaan noita maailman hienompia risteilijöitä satojen yritysten yhteistyön tuloksena, niin siinä pitää olla tietty niin kuin ymmärrys sitä prosessista ja niistä toimijoista, jotta pystyy sitten optimoimaan tarvittavat rakennukset ja niiden toteutusaikatauluja. Kyllä. Nämä asiat varmaan käy sieltä teidän ratkaisusta myöskin ilmi. Mä tuosta näen, että Blue Industry Parkin hiilineutraalisuuteen liittyen on laadittu opas. Onko tämä opas sellainen, että sitä voi käyttää apuna myös muiden teollisuusalueiden rakentamisessa? Joo, kyllä se on, ja se on tehty nimenomaan siitä näkökulmasta, että se niin kuin saadaan porukka sitoutumaan siihen tavoitteeseen ja kannustetaan ajattelemaan asioita kokonaisvaltaisesti. Että nyt Blue Industry Parkin osaltakin on aikajänne on niin kuin useampia vuosia, kun se rakentuu ja teknologia kehittyy, niin kannattaa katsoa niin kuin uusimmat saatavilla olevat teknologiat. Ja siinä mielessä, kun tässä on katsottu Blue Industry Parkia kaavoituksen silmin, suunnittelun silmin, operoinnin silmin, niin samaa metodiikkaa voi käyttää mihin tahansa teollisuusalueeseen ja lähteä hakemaan niitä ajanmukaisia parhaimpia ratkaisuja. Kyllä. Miltäs, Vesa, nyt kun katsot tuota ratkaisua tuolta sivuston kautta, niin miltä se sinun mielestä näyttää? Kyllähän se hyvältä näyttää, ja se on erityisen hyvä, että nämä nyt on kaikki koottu samaan alustaan, että niin kuin hankkeen aikanakin meillä on ollut useita koordinaatiokokouksia ja koko niin kuin kaikkien osahankkeiden yhteiskokouksia, niin se tiedon vaihto on ollut tärkeää ja voidaan siirtää niin kuin ideoita osahankkeesta toiseen, niin samalla lailla nyt nämä tulokset jää elämään, niin silloin niitä jokaisen osahankkeen tuloksia voi käyttää siellä, mihin kohtaan ne sitten sopivatkin. Kyllä. Kiitoksia, Vesa. Kiitoksia. Matti, katsottaisiko me tässä vaiheessa sitten vielä toista ratkaisua? Katsotaan vaan. Joo, eli sieltä jos avaisit sellaisen ratkaisun kuin päästötön työmaa, vihreä julkinen hankinta, haluaisitko siitä muutamalla sanalla kertoa, että miten nämä kaikki elementit löytyy sen ratkaisun puitteissa? Yes, toki, eli tämäkin löytyy helposti täältä työmaiden alta.
alta. Tässä oli monta niin kuin upeaa päästöttömän työmaan toteutusta tässä hankkeessa, ja tämä on yksi niistä, eli täältä löytyy samalla ajatuksella ja samalla tavalla kiteytettynä, että tässä näkökulma on kuitenkin se, että miten taas urakkakilpailutuksella voidaan edistää tämmöisiä päästövähennystä ja resurssiviisautta. Ja täältä löytyykin heti, että mitkä on semmoiset niin kuin tärkeimmät jutut siellä on vaikka tämä materiaalin tuotanto, markkinavuoropuhelu nostettu esiin, ja tämä onkin taas esimerkiksi semmoiselle julkisen hankinnan asiantuntijoille hyvä ratkaisu. Eli tämä on tosiaan tuolla Espoon Lukutorilla pilotoitu kokonaisuus, ja tänne on tuotu kuvien kerran näin niin kuin visualisoitu sitä, että miten se päästötön työmaa on siellä edennyt ja kokonaisuus rakentunut aina näistä niin kuin koulutuksista itse sinne työmaalle, ja tässä näkyykin jo aika pitkällä ollaan tässä vaiheessa ja tämmöinen sähkökäyttöinen pyöräkuormaaja ja kotimaiset kiveyskivet, eli tuo mukavaa sellaista konkretiaa ja elävyyttä siihen, että mitä näissä niin kuin ratkaisussa on tehty, eli näkee aidosti ne opit ja oivallukset ihan niin kuin konkreettisesti sieltä. Ja täällä on myös tosi hyvää aineistoa, eli on tästä niin kuin hankinnasta ja Green Deal-sopimuksesta pystyy lataamaan itselle aineiston. Olen itse katsonut vaikka tämän niin kuin videon läpi, missä avataan tätä pilottia pidemmin, se kannattaa käydä kurkkaamassa, ja iso määrä uutisjuttuja ja muita, niin ne on myös tallennettuna tänne, eli näkee, että miten nämä eri ratkaisut on sitten näkyneet mediassa tai kaupunkien verkkosivuilla, niin ne on myös koottu tänne ja saa semmoisen syvällisemmän näkökulman myös tähän ratkaisuun. Kyllä, eli mä huomaan, että siellä ratkaisujen lisäksi tarjotaan aika moniulotteisesti sitä tietoa siitä, että mihin tämä ratkaisu on vaikuttanut ja missä se on ollut esillä. Tässä vaiheessa mä toivotan tervetulleeksi Iina Kallion Espoon kaupungilta. Hän on ollut mukana rakentamassa tätä vihreän julkisen hankinnan ratkaisua Espoon päästöttömällä työmaalla. Tervetuloa, Iina. Kiitos. Iina, sinulta mä haluaisin kysyä, että miksi julkisella hankinnalla on niin keskeinen rooli hiilineutraalisuustavoitteiden saavuttamisessa? No, hankinnat tehdään siellä rakennushankkeen alkupäässä, ja niin kuin tiedetään, niin rakennushankkeet on isoja kokonaisuuksia, ja se kohta, missä voidaan vaikuttaa näihin asioihin erityisesti on siellä suunnittelussa ja nimenomaan urakkahankinnassa. Ja ainakin Espoon kaupungilla pääsääntöisesti urakat hankitaan kokonaishintaurakoina, joka tarkoittaa sitä, että urakoitsija sisällyttää tarjoukseensa sekä materiaalit että koneet että työt, että ihan kokonaisuuden. Eli se on se meidän kohta niin kuin vaikuttaa siihen, että miten siellä toimitaan ja mitä käytetään ja mitä materiaalia otetaan käyttöön. Eli siinä kohtaa on se mahdollisuus, ja sen jälkeen kun se pyörähtää käyntiin, niin sinne on sitten turha mennä sohimaan. Mikä vielä tärkeintä, kun rahat on aina tärkeitä, niin noin 1/3 kaikista Suomen julkisista hankinnoista on rakennushankkeita, ja niihin käytetään vuodessa 7 miljardia euroa. Eli se puhuu jo puolestaan siitä, että kun julkiset hankkijat tekee hankintoja, oli se sitten urakkakilpailutuksessa tai omissa kalustohankinnoissaan, niin se vaikuttavuushan on aivan järjettömän iso. Ja se on juuri se syy, miksi tällä hetkellä on niin paljon tätä nyt nostettu, kun on tullut uusia työkaluja, ympäristöarvoja ja muita, joita voidaan käyttää sitten apuna. Kun julkinen hankintalaki on tietysti niin kuin tiukka, joka on tarkoituskin olla sellainen, että se on tasapuolinen kaikille urakoitsijoille ja niin kuin tukee myös yritystoimintaa ja huomioi asukkaat ja kaikki sidosryhmät, niin
sillä tavalla on vaikuttava. Sitten vielä kolmas minulla on tässä, että julkisen hankinnan rooli on minun mielestä niin kuin jopa velvollisuus toimia tämmöisenä edelläkävijänä ja esimerkin näyttäjinä, koska se mitä julkiset hankkijat tekee, niin se vaikuttavuus sinne markkinoihin on niin suuri, ja mitä he ostavat ja hankkivat, ja nämä Green Dealithän on myöskin osa tätä hankintaa, koska siinä näihin työmaakoneiden luokitukseen vaikutetaan. Eli totta kai se valuu sitten koko markkinaan ja urakoitsijat alkaa toimimaan sillä tavalla, kun yleisesti markkinoilla toimitaan ja he voi luottaa siihen, että tämä on se tapa toimia ja heidänkin kilpailuetunsa ja tulevaisuuden niin kuin ne mahdollisuudet on siinä, että he on mukana tässä kehityksessä. Eli tässä nyt näitä niin kuin tärkeimpiä. Ja tässä voisin nyt saman tien vielä vastata tähän, kun kysyttiin minulla tuossa, että miten Espoo nyt aikoo niin kuin jatkaa näitä kehittämisiään ja mitä on tehty, niin täällä on tosiaan nyt tämä on aloitettu, tämä oli yhdenlainen työmaa, niin nyt me otetaan uusia pilotteja, vähän toisenlaisistakin työmaista, toki siinä on samoja elementtejä, mutta esimerkiksi niin kuin tässä Lukutorilla, niin täällä oli kiveyskivien käyttö hyvin isossa roolissa, niin ja sen takia se valittiinkin tähän, kun niin kuin oli ajatuksena, että haluttiin tutkia, miten paljon tällä nyt on sit vaikutusta tällä, kun kotimaisuus ei voi olla hankintakriteeri, niin kuin hankintalain mukaan, niin nyt kun meillä on nämä ympäristöarvot, joita voidaan käyttää lain mukaan, että miten paljon sillä nyt on vaikutuksia, plus että sitten samalla toki niin kuin toteutuu myös kestävän kehityksen nämä kaikki arvot, taloudelliset, ekologiset ja ympäristövastuut, mihin Espookin on sitoutunut. Eli tässä tulee niin kuin monta asiaa samalla. Eli kyllä julkiset hankinnat on ihan mahtavan vaikuttava keino, ja sitä onneksi nyt kehitetäänkin monella sektorilla tällä hetkellä. Kiitos Iina. Kiitos. Tämä sun puheenvuoro toimii itse asiassa todella hyvänä alustuksena meidän seuraavan esiintyjän kokonaisuudelle, mutta sitä ennen mä kysyn Matti sinulta vielä, että onko sinulla jotakin vielä, mitä haluaisit sanoa tästä sivustosta ja sen toteutuksesta, jotain hyvää vinkkiä meidän kuulijoille ja osallistujille? No ainakin sellainen vinkki, että tästä on tulossa myös englanninkielinen versio näistä konseptiesittelyistä, mikä on ihan mahtavaa, että voidaan saada näin myös laajempaan jakoon, ja materiaalit siihen valmistuu tuossa niin kuin toukokuun toisella puoliskolla, eli sitä saadaan hetken odottaa, mutta se on niin kuin erityisesti hieno juttu, ja mielestäni on ihan siis mahtavaa, että on päässyt tähän mukaan, koska taas on sivistynyt ihan hurjasti siitä, että mitä tälläkin saralla tapahtuu, kun pääsee tältä ulkopuolelta asiaa katsomaan, mutta ei muuta kuin, että rohkeasti näitä jakoon, laittakaa organisaatioissa ne sisällä, laittakaa somessa, ottakaa talteen, käykää tutkimassa noita niin kuin materiaaleja ja ladatkaa koneelle, koska silloin se on niin kuin tässä kaikessa tärkeää, että vaikka 2 vuoden hanke onkin nyt niin kuin tulossa päätökseen, niin nyt se työ sinänsä vasta alkaa, kun saadaan ne niin kuin resurssit ja ratkaisut aidosti jakoon, niin uskon siihen, että nämä lähtee hyvin tästä lentoon. Kiitoksia paljon Matti, kiitos, että olet ollut tänään täällä esittelemässä meidän yhteistyötä, ja kiitos nimenomaisesti siitä yhteistyöstä, se on sujunut varsin mainiosti ja jatkuukin vielä tästä vähän eteenpäin. Samaa mieltä, iso kiitos. Kiitos. Mennään eteenpäin innovatiivisten julkisten hankintojen teemassa. Mä kutsun seuraavaksi esiintymään Pia Moilasen Business Finlandilta, ja hän tulee tänään meille kertomaan innovatiivisista julkisista hankinnoista vähähiilisten markkinoiden vauhdittajina. Tervetuloa Pia. Tosiaan Moilasen Pia Business Finlandista, ja innovatiiviset julkiset hankinnat on ollut mun työtehtävänä tässä viimeiset 4 vuotta. Ja sen lisäksi toimin, ja niin kuin BF on osana tätä kestävien innovatiivisten julkisten hankintojen verkostoa, eli keinoa, että ne on ne mun pääasialliset tehtävät ollut tässä viimeiset vuodet. Ja tässä on semmoinen kuva, minkä takia mä tykkään tehdä töitä tällä sektorilla, ja toisaalta
vähän niin kuin vielä alleviivaan sitä, mitä tuossa aikaisemminkin sanottiin, että miksi nämä on niin tärkeä asia. Ja tärkeiden asioiden kanssa on tietysti mukava tehdä hommia. Eli tässä on tämmöinen kuva, jolla mä koitan kertoa sitä, että miten tärkeästä asiasta me puhutaan, kun hankinnoista puhutaan. Tässä näkyy karkealla tasolla tämmöinen kotitalouksien, julkisen sektorin ja yritysten koko. Tämä on se liikevaihto tai resurssi, mikä siellä vuosittain on käytettävissä. Ja julkisella sektorilla tosiaan on tuo 140 miljardia suunnilleen se budjetti, josta sitten se 35 miljardia, moni on sen luvun kuullut, käytetään hankintoihin. Siitä noin melkein kaikki, 31 miljardia menee ihan tavanomaisiin hankintoihin. Mutta sitten pienessä määrin ostetaan innovaatioita, eli uusia ratkaisuja sille hankintayksikölle tai sille toimialalle, mutta semmoisia, joita on jo kuitenkin siellä yritykset jo kehittänyt. Ja sitten hyvinkin pieni osa menee sitten semmoiseen hankintoihin, eli puhutaan sitten miljardista suunnilleen semmoisiin, jossa tosiaan tehdään tätä sitten T&KI-työtä. Kaiken kaikkiaan yritykset laittaa noin 4,5 miljardia vuosittain näihin T&KI-investointeihin, ja näillä kehitetään niitä ratkaisuja, joita sitten tarvitaan, että meidän yritysten tuotteita halutaan ostaa. Niitä halutaan ostaa siellä kotitalouksissa, julkisella sektorilla, ja ne on myös niitä, joita sitten saadaan vietyä, eli saadaan sitten tätä hyvinvointivaltiota pidettyä yllä. Eli tämmöisestä tärkeästä asiasta on kyse. Ja tuolla sitten toi T&KI-tavoitehan olisi kuitenkin se, että meillä olisi semmoinen 2,5, tai sanotaan, että tavoite on se, että olisi 4% tuosta BKT:stä käytettäisiin T&KI:hin, ja tällä hetkellä me ollaan kuitenkin semmoisella tasolla, että se on 2,7%, eli noin 7 miljardia. Ja jotta me saataisiin kurottua tavoitetta kiinni, niin se tarkoittaa, että me tarvittaisiin jotain isoja koneita käyttöön. Ja yksi tämmöinen iso mahdollisuus, jossa on paljon potentiaalia, on nämä hankinnat. Eli jos me pystyttäisiin isompi osa hankinnoista suuntaamaan tuohon T&KI-työhön, niin silloin me pystyttäisiin tätä meidän kilpailukykyä pitämään vauhdissa. Sen takia tämä on tärkeä asia. Tässä on vähän samaa toisella tavalla. Tuossa näkyykin jo, että kun me puhutaan innovatiivisista hankinnoista, me voidaan puhua monenlaisista semmoisista, jos tehdään sitä T&KI-työtä tai sitten hankitaan niitä uusia ratkaisuja sille hankintayksikölle tai toimialalle. Kaiken kaikkiaan Suomi EU-tasolla on aika hyvä. Niin kuin näkyy, tuolla näkyy tuo ambition, se on se tavoitetaso 20%, siitä ollaan kaukana, mutta sitten se kiva puoli on tietysti, että kun katsoo, että ei siellä montaa maata niin kuin näyttäisi meidän edellä olevan. Mutta se, mikä tässä itse asiassa sitten ongelmana on tämä, eli se, että meillä täällä Suomessa tosi pieni osa niistä hankinnoista kohdentuu semmoisiin innovatiivisiin hankintoihin, jossa sitä T&KI-työtä sitten oikeasti tehdään. Eli tässä me ollaankin huonoja. Meillä ostetaan valmiita uusia ratkaisuja, mutta meillä ei kehitetä niitä hankinnoissa. Ja tässä on paljon työtä sitten edessä. Tällä kuvalla mä haluaisin kertoa sitä, että tämä on kuitenkin täysin mahdollinen ja saavutettava asia. Eli meillä on tosi isoja eroja toimialojen välillä. Tässä liikennesektori esimerkiksi suurin osa niistä innovatiivisista hankinnoista, ja nyt me puhutaan niiden innovatiivisten ratkaisujen ostoista, joita on jo siis kehitetty aikaisemmin, niin toteutetaan siellä liikennesektorilla. Liikennesektori on aivan ylivoimaisesti eniten toteuttaa tämmöisiä innovatiivisia hankintoja. Ja tämä tietysti kertoo sen, että siellä on tehty jotain oikein, ja tämä ei tarvi olla niin, että niitä tehtäisiin vain vähäisessä määrin, vaan tässä on paljon mahdollisuuksia. Mä autan teitä löytämään tuon ympäristösektorin, joka sitten on itse asiassa kohtuullisen hyvin pärjää, mutta tosi kaukana tuosta liikennesektorista esimerkiksi. Yhteenvetona vielä, mitä nämä innovatiiviset hankinnat nyt siis tarkoittaa? Ne voi tarkoittaa sitä, että hankitaan innovaatio, hankitaan ratkaisu, jota markkinoilla ei vielä ole, ja siinä hankinnassa täytyy tehdä kehitystyötä.
Tämä on se, missä me oltiin huonoja ja mitä pitäisi saada eteenpäin. Tai sitten se voi olla niiden uusien olemassa olevien ratkaisujen käyttöönotto. Tässä me oltiin valmiiksi aika hyviä. Mutta sittenhän se voi tarkoittaa myös sitä, että vauhditetaan jotain systeemistä muutosta ja luomalla esimerkiksi standardeja tai kriteereitä. Tässä on myöskin jo esimerkkejä, vähän vinkkejä kuultu, eli esimerkiksi Green Dealeissä toimitaan tällä tavalla. Ja näin voidaan niin kuin nostaa sitä tasoa, mitä yritysten pitäisi tuottaa ja myöskin luoda sit markkinoita esimerkiksi niille yrityksille, jotka on jo investoinut vähäpäästöisyyteen. Mutta sitten vielä niin kuin 4. tapa on se, että luodaan sen hankinnan myötä tämmöistä innovaatiomyönteistä toimintaympäristöä. Ja tästä mä esimerkkinä nostaisin sen, että esimerkiksi ollaan avaamassa dataa, tuotetaan dataa, avataan rajapintoja ja tällä tavalla voidaan, tai esimerkiksi rakennetaan jotain tämmöistä niin kuin yrityksille innovaatio- tai liiketoimintaekosysteemiä, joka sitten vauhdittaa sen niin kuin yritysten innovaatiotoimintaa. Ja tämä voi, niin kuin kaikki nämä näkökohdat voi olla tärkeitä ja olisi hyvä, että niitä kaikkia pohdittaisiin silloin, kun on tämmöinen hankinta tulossa, joka on niin kuin, jos olisi potentiaalia, täytyy vähän miettiä, että minkä kokoinen hankinta ja voisiko tämmöistä potentiaalia olla. Ja näitä kaikkia vaihtoehtoja kannattaa miettiä siinä hankintaa käynnistäessä. Business Finland on siis rahoittanut innovatiivisia hankintoja jo tässä 10 vuotta. Meillä on toista 100 hankintaa toteutettu. Ja me ollaan siis mukana näissä hankintojen valmistelun kustannuksissa ja sitten silloin, kun se hankinta pitää sisällään kehittämistyötä, esimerkiksi pilotointia tai sitten ihan sitä yhteiskehittämistä, niin se on meille hyväksyttävä kustannus. Ja sitten varsinaisessa käyttöönotossa, sit kun se on täyden mittakaavan käyttöönottoa, niin siinä me tyypillisesti ei enää ollakaan oltu mukana. Mutta tämmöisellä konseptilla me olemme olleet ja olemme edelleenkin. No, tämä innovatiivisten hankintojen toteuttaminen on kuitenkin vähän haastavaa välillä, ja mä olen poiminut tähän muutaman semmoisen tärkeän näkökohdan, joka kannattaisi miettiä, joka auttaa sekä niiden innovatiivisten hankintojen, mutta varmaan muidenkin hankintojen toteuttamista. Eli ensimmäinen on se, että pitäisi tehdä skenaariotyötä, pitäisi miettiä, mikä se julkisen sektorin rooli tässä hommassa on. Se on tärkeä asia. Ja tässä olisi mun mielestä tosi tärkeää myös miettiä ja katsoa, että mikä se yksityisen sektorin kehityspolku on ja mietitään, että mikä se julkisen sektorin rooli ehkä 5-10 vuoden kuluttua on ja mihin se on se yksityinen sektori niitä omia palveluitaan siihen mennessä kehittänyt. Ja mihin ratkaisuihin pitäisi tästä näkökulmasta nyt olla investoimassa? Esimerkiksi vaikka tämä datatalous. Mitä osaamisia tarvitaan, koska sitä ei yhdellä hankinnalla eikä vaikka vuodessa välttämättä 10 vuoden kehitystä pystytä kuroa umpeen. Tässä on esimerkki tämmöisestä, just meillä rahoituspäätös tehty Lappeenrannan kaupungille, joka yhdessä Imatran kanssa tekee tämmöistä Street AI-hanketta, johon kuuluu yksi innovaatiokumppanuus ja pari tavanomaista hankintaa, mutta tässä ollaan siis rakentamassa uudenlaista järjestelmää, jotta katujen kunnossapito ja huolto voitaisiin toteuttaa vähäisemmillä resursseilla, eli tietojohtamisen avulla. Löydetään ne osuudet, ne ajankohdat, jolloin sitä huoltoa ja kunnossapitoa pitäisi tehdä, päästään optimoimaan. Ja tällä tavalla säästetään sekä resursseja että sitten rahaa. Ja tässä oltiin tosi huolellisesti tehty tätä niin kuin taustatyötä, esimerkiksi tehty yrityshaastatteluja, vuoropuheluja, myös markkinakartoituksia ja osallistuttu vielä keinon digisparraukseen tässä. Toinen haaste. Pitää miettiä, että onko se markkina riittävä. Eli onko siinä mahdollista tehdä kannattavaa liiketoimintaa, voidaanko saavuttaa säästöjä ja vaikuttavuutta. Ja mikä olisi riittävä käyttäjämäärä, jotta sitä ratkaisua kannattaa tehdä ja kehittää. Eli jos niin kuin julkinen toimija ei ole siinä miettinyt, että pystyykö se yritys tekemään siinä kannattavaa liiketoimintaa, niin se ei välttämättä ole motivoitunut investoimaan siihen sitten. Ja toisaalta, jos se jää yksittäiseksi niin kuin kilkkeeksi se ratkaisu, eikä sillä ole muita käyttäjiä, niin voi olla, että sen jatkokehittäminen jää jälkeen.
Ja tässä pitää miettiä paitsi sitä ratkaisua, niin myös varmasti sitä organisoitumismallia, että mikä on vaikka se julkisen sektorin ja mikä se yksityisen sektorin rooli on. Alustat on tässä hyvä esimerkki. Mikä on se rooli, joka julkisen sektorin pitäisi ottaa, jotta se liiketoiminta on mahdollista. Tässä on esimerkki vaakavarasto-ohjelmistohankinnasta, jonka toteutti 5 jätehuoltoyhtiötä, ja tämä lähdettiin toteuttaa hankintarenkaana. Ja se syy, miksi lähdettiin 5 jätehuoltoyhtiön kanssa, vähän jouduttiin tekemään enemmän taustatyötä, mutta 5 jätehuoltoyhtiötä saatiin mukaan, ja tätä kautta sitten saatiin jo niin kuin niille kiinnostuneille yrityksille pystyttiin osoittaa niin kuin riittävän isoa markkinaa. Eli tämmöinen riittävän iso markkina luo tietysti investointihalukkuutta myös sille yritykselle. Ja sitten kun ne miettii vähän pidemmällä tähtäimellä, että siitähän ei tule valmista kerralla, niin se tarkoittaa sitä, että myös sit se jatkokehittäminen tulee edullisemmaksi, kun sitä jaetaan useampien toimijoiden kesken. Hyvä. 3. haaste. Pitää miettiä, että onko ne yritykset kiinnostuneita ja tukeeko hankintaprosessi innovatiivisuutta. Että onko se niin kuin yrityksille mahdollista tulla mukaan, vaikka markkina näyttäisi kiinnostavalta, niin onko se tehty helpoksi. Ja tässä niin kuin huolestuttavaa on se, että varsinkin niin kuin pienille yrityksille ja digiyrityksille julkisen sektorin markkina on usein tosi hidastempoinen, vaikea. Esimerkiksi 60 startupista sanoo, että tuolla Ranskassa tehdyn tutkimuksen mukaan on erittäin vaikeata vastata julkisen sektorin tarjouspyyntöihin. Ja tämä on tietysti huutomerkki. Mä oon kysellyt Suomessa vähän samanlaisia tietoja, eikä ne hirveän erilaisia. Pidetään kiinnostavana, mutta tosi hitaina, kankeina, ja katsotaan mieluummin yksityisen sektorin markkinaa. No, yhteistyötä yritysten kanssa ja sitä yritysten näkökulmaa voi tietysti niin kuin kaikissa hankintamalleissa parantaa ja rakentaa. Tässä on nyt yksi esimerkki siitä. Eli Vaasan yliopisto on lähtenyt tekemään tämmöistä korjausrakennusurakkaa allianssimallilla, jossa yhtenä keskeisenä tavoitteena on hiilineutraalisuus. Eli on haluttu löytää yrityskumppani, konsortio, jonka kanssa sitten rakennetaan yhteiset tavoitteet, yhteinen allianssiorganisaatio, ja siellä nimenomaan innovaatiot ja hiilineutraalisuus on semmoisia uusia elementtejä, joihin halutaan, että se allianssi panostaa. Ja tämä on tietysti kiinnostavaa sen takia, että niin kuin meidän näkökulmasta, rahoittajan näkökulmasta, että palvelurakennuksia korjataan Suomessakin noin 2 miljardilla vuodessa, ja niin kuin tuossa jo tuli todettua, niin rakennusten osuus hiilipäästöistä on tosi iso. No, mitäs näistä pitäisi yhdessä sitten päätellä? Se tietysti, että hankintojen avulla on kehitettävä näitä uusia kykyjä pysyä tässä muutoksen vauhdissa ja mieluummin edellä. Se, että hankinnoilla voidaan vaikuttaa tosi paljon siihen yritysten toimintaympäristöön, mutta erityisesti se, että yritysten kehittämillä ratkaisuilla vaikutetaan sitten siihen ympäristöön. Eli toisin sanoen mä tarkoitan sitä, että jos ne yritysten kehittämät ratkaisut skaalautuu ja niille löytyy laaja markkina, jos ne vähäpäästöiset ratkaisut löytää laajan markkinan, niin silloinhan me niin kuin saavutetaan huomattavasti suurempi vaikuttavuus kuin sillä yksittäisellä kunnan hankinnalla. Sen pitäisi olla myös sen hankintayksikön intressi, että kehitetään niin hyvää, että muutkin haluavat sitä ostaa. Ja sitten se, että hankintayksikkö tarvitsee tämmöisen public-private-strategian. Eli mä tarkoitan sitä, että kun lähdetään miettimään sitä toimialan kehittämistä, niin täytyy samalla miettiä, että mikä se yksityisen sektorin rooli siinä tulevaisuudessa tulee olemaan, mitä markkinoilta halutaan, mitä sen pitäisi pystyä tuottaa. Ja tämä pitäisi näkyä sitten myös siinä, että miten se implementoituu sinne hankintastrategiaan. Eli samalla ollaan kehittämässä sitä yrityskenttää, kun niitä ratkaisuja hankitaan. Ja tämä on semmoinen tärkeä asia, joka pitää pitää mielessä. Kiitoksia. Tässä on vielä meille tämmöinen yhteyssivu, johon voi jättää sitten omia liidejä tai yhteydenottopyyntöjä. Kiitos Pia.
Tämä oli rautaista asiaa innovatiivisista julkisista hankinnoista ja julkisen ja yksityisen puolen välisestä yhteistyöstä. Mulla olisi sulla vielä sellainen kysymys, että millaisena näet innovatiivisten julkisten hankintojen tulevaisuuden näkymät? Tällä tarkoitan oikeastaan sitä, että miten yksityisten ja julkisten toimijoiden välinen innovaatioyhteistyö tulee kehittymään esimerkiksi nyt seuraavien 10 vuoden aikana. Aha. No tietysti nyt hyvinkin toiveikkaana voisi nähdä sen takia, että kyllähän tämä on niin kuin, poliitikkojen strategioissa korostunut, ja tämä niin kuin vääntömomentti tai vipuvaikutus, joka näillä innovatiivisilla hankinnoilla voi olla, niin se on tunnistettu kyllä. Ja siinä mielessä on niin kuin hyvä syy olla toiveikas. Ja sitten toisaalta mä oon niin kuin aika huolissani siitä, että kun tämä digitalisaatio ja uudet teknologiat menee tosi vauhdilla eteenpäin, niin tässä on myös iso riski siitä, että julkinen sektori ei pysy perässä ja tavallaan niin kuin yksityisen ja julkisen sektorin palvelut niin kuin eriytyy, koska julkinen sektori ei onnistu houkuttelemaan niitä hyviä tekijöitä eikä toisaalta osaa hankkiakaan niitä. Että pitäisi niin kuin pystyä panostamaan siihen osaamiseen ja niihin niin kuin uusien teknologioiden hyödyntämiseen enemmän kuin tällä hetkellä tehdään. Et se on niin kuin mun mielestä semmoinen huolenaihe. Kiitos paljon, Pia. Itse asiassa tämä viimeinen huolenaihe, jonka tässä nostit, niin mulla on semmoinen käsitys, että tuossa hetken kuluttua, kun Sami Sulkko tulee kertomaan meille digitalisaatiosta ja tietojohtamisesta, niin sieltä saattaa löytyä myöskin aineksia tämän keskustelun jatkamiseen. Kiitos, Pia, että olit täällä meille tänään puhumassa, ja kiitos yhteistyöstä tämän hankkeen aikana myöskin. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Ennen kuin mennään Samin puheenvuoroon, niin nostetaan muutamia HNRY-hankkeen aikana kehitettyjä ratkaisuja esiin. Ja ensimmäiseksi haluaisin kutsua Satu Pasasen VTT:ltä mukaan keskusteluun. Tervetuloa, Satu. Kaikille. Tervehdys, tervehdys. Kuule, te olitte mukana toteuttamassa ratkaisua muovin kierrätyksestä yritysalueilla. Ja olisin sulta kysynyt, että miten tämmöinen muovin kierrätysyhteistyö voidaan yritysalueella aloittaa? Kaikkihan lähtee niin kuin siitä halusta, yritysten halusta lähtee siihen kierrätykseen. Sen jälkeen tutkija nappaa tietoa niistä eri materiaaleista, mitä on siinä tarjolla ja niistä laaduista ja määristä. Kun näihin ollaan päästy teoreettisella tasolla käsiksi, niin sitten voidaan vaikka toteuttaa demokeräys ihan samalla tavalla, mitä me tehtiin Vuosaaren satamassa muoville. Sen demokeräyksen avulla päästään tosi hyvin käsiksi sitten vielä siihen käytäntöön, ja mikä tärkeintä, päästään käsiksi myös siihen, että mikä toimii ja mikä ei. Yrityksillä on silloin mahdollisuus vähän niin kuin kokeilla uusia toimintatapoja ja sitten antaa palautetta siitä, että mikä toimii ja mikä sitten taas ei toimi. Ja nämä otetaan sitten huomioon, kun suunnitellaan sitä kierrätystä sitten, että mikä se on sitten lopullisessa muodossaan. Kun ollaan päästy siis tähän vaiheeseen, että on se keräys, sen jälkeen lähdetään katsoa sitä arvoketjua, tehdään taloudellisia laskelmia, katsotaan sitä ympäristön näkökulmaa ja lopputuloksena voidaan saada esimerkiksi tämmöinen esimerkki, mikä löytyy tuolta HNRynkin alta. Siellä on muutamia konsepteja muovin kierrätyksestä yritysalueelle esitetty. Taloudellisia laskelmia on nähtävillä, hiilidioksidipäästöjä on nähtävillä ja se on niin kuin hyvä ymmärtää, että me lähdetään jostain tilanteesta ja annetaan sen tilanteen mennä vielä paremmaksi, laajentua yleisempään käyttöön. Ja hyvä puoli on se, että tämä on suht helppo tapa yrityksille sitten lopulta lähteä tavoittelemaan niitä kaupunkien hiilineutraalisuustavoitteita ja tästä tulee myös sitten lopulta taloudellistakin säästöä. Mikä tutkijaa eniten lämmittää on se, että tässä parhaimmillaan se jäte muuttuu rahanarvoiseksi tuotteeksi ja palautuu
takaisin näille yrityksille, mutta siten, että sitä voidaan hyödyntää niin kuin vaikka uusien tuotteiden valmistamisessa tai muissa toiminnoissa. Hienoa. Kiitoksia Satu näistä vinkkeistä. Nyt kun me ollaan tässä yhteistyön teemassa, niin mä vielä kysyisin sulta jatkokysymyksen, kun mä ymmärsin, että tuossa teidän ratkaisun aikana niin se yritysten välinen yhteistyö tällaisen ratkaisun toteuttamisessa oli aika merkittävässä roolissa, niin haluaisitko sanoa jotakin siihen liittyen? Se oli semmoinen havainto, mikä lämmitti mieltä kovastikin, eli tämä ideahan tähän muovinkierrätykseen tuli näin sanotusti ruohonjuuritasolta ylöspäin, eli nämä yritykset viesti siitä, että he haluaisivat tehdä tätä. Meidän tehtäväksemme jäi laittaa se käyntiin ja antaa sille kaikkein parhaimmat työkalut. Ja tässä huomattiin hyvin se, että tämmöisellä yritysalueella, mikä Vuosaaren satamakin oli, niin yritykset pystyy tekemään yhteistyötä, vaikka ne olisi pahimpia kilpailijoita keskenään. Ja sieltä myös pystyttiin havainnoimaan, että kierrätys ei ole suinkaan ainoa tämmöinen ala tai osa-alue, missä sitä voidaan tehdä, vaan kilpailijat pystyy tekemään yhteistyötä monella muullakin alalla, ja näitä tunnistettiin sitten tässä kehitystyön aikana. Eli mä rohkaisen kaikkia yrityksiä vähän kysyä vaikka siitä naapurista, jos ei muuta, niin vaikka meidän tutkijoiden avulla sitten kehittämään sitä yhteistyötä. Sitä voidaan tehdä, se tuo säästöjä, se tuo ympäristöhyötyjä ja se on sellainen asia, missä kaupungit voi olla sitten tämmöisessä niin kuin dialogia edistävässä tai toisiaan linkittävässä roolissa. Mutta hyvin meni. Kiitos paljon Helsingin kaupungille ja kiitos paljon myös Helsingin satamalle, joka mahdollisti tämän. Kiitoksia Satu. Tässähän tuli samalla pieni esimerkki siitä, että miten yksityiset toimijat ja julkiset toimijat pystyvät tekemään erittäinkin hyvää yhteistyötä, ja näitä on varmasti paljon enemmänkin. Kiitos Satu. Kiitos Essi. Seuraavaksi toivotan tervetulleeksi Iina Kallion Espoon kaupungilta. Ja te olette olleet tekemässä ratkaisua rakennustyömaiden ylijäämäsaven hyötykäytöstä. Iina, löytyykö näille ylijäämäsavien hyötykäytölle ratkaisuja? Joo, kyllä löytyy todellakin. Ainakin se niin kuin tieto, että tätä selvitystä kannattaa jatkaa. Mehän ollaan siis hyvin niin kuin uuden äärellä tässä, eli tässä kontekstissa ei ole tätä tutkittu aikaisemmin, ei meillä eikä Rambollin mukaan maailmallakaan. Eli lähdettiin ihan siitä, että Espoon savinäytteet on paistettu Åbo Akademissa ja todettiin, ja verrokkinäytteiden kanssa, ja todettiin, että kyllä ne paisuvat myöskin, eli on mahdollista esimerkiksi jonkun sortin uusio kevytsoratuotteeseen tai savisoratuotteeseen on niin kuin mahdollisuuksia. Ja ennen kuin tähän paistamiseen päästiin, niin Ramboll teki jo niin kuin esiselvityksiä tästä asiasta ja pohjatietoa geoihmisten, että mitä savialtaita on. Siis tämähän on sellainen tilanne, että PKS ja rannikkoalueet, niin tämähän on yhtä saviallasta, ja näillä alueilla myös rakennetaan todella paljon, joten sitä ylijäämäsavia väistämättä kertyy. Ja sitähän kertyy ihan järkyttävät määrät suorastaan, mikä mun mielestä nyt oli hyvä, kun mä tästä saviselvityksestä nyt mediatiedote lähti viime perjantaina ja uutisoitu siitä nyt, mikä konkretisoi sen, että nyt kevään luvut on, että Kulmakorpeen viedään 200-700 kuorma-autollista joka ikinen arkipäivä rakennustyömaiden ylisavea. Että kun mun on vaikea hahmottaa ne tonneja, mutta kuorma on niin kuin helpompia. Eli ongelmaa ratkaisemassa, ja ettei meidän tarvitse taas sitten luonnontilaisia alueita raivata maanläjitykseen, jolloin monimuotoisuus ja kaikki sitten niin kuin kärsivät sitä myötä. Mutta joo, takaisin tähän, niin Åbo Akademi tosiaan teki näitä termisiä testejä. Me pidettiin tammikuussa työpaja, joka herätti suurta kiinnostusta.
Ja siellä sitten mietittiin näitä eri malleja, mitä voisi olla, ja kartoitettiin markkinaa ja logistiikkaa ja muuta. Ja me ollaan tässä lähdetty hyvin kunnianhimoisesti hakemaan, että me haluttaisiin, että tästä tulee, jos potentiaali on, niin tämmöinen aito kiertotalouden TKI-ratkaisu. Eli että koska termistä käsittelyä se savi vaatii, mitä tuotetta, minkä tyyppistä siitä sitten halutaankaan, niin me käytettäisiin sitten tuotantolaitoksen hukkalämpöä siihen tuotantoon, ja kun se tarvitsee myöskin se savi tämmöisiä lisäaineita, niin mahdollisesti teollisuuden sivuvirtoja voitaisiin hyödyntää tässä savisoran valmistuksessa, jolloin meillä on tässä niin kuin mahdollisuus ihan tähän nyt tämmöiseen teolliseen symbioosiin, tämmöiseen liiketoimintaekosysteemiin, mistä tuossa oli puhettakin. Ja yksi ajatus on ollut, että voisiko esimerkiksi MS-Suon ekoteollisuuskeskukseen niin kuin joku tämän tyyppinen systeemi saada aikaan. Leka, kevytsoratuottaja, on ollut meidän kanssa asiantuntijana, ja heti niin kuin selvennykseksi ei ole tarkoitus lähteä heidän niin kuin rinnalle luomaan tai heidän kanssaan kilpailua edesauttamaan tämmöisestä A-luokan priimasta kevytsuoratuotteesta, vaan me puhutaan sen takia nimenomaan uusiokevytsuoratuotteista, savisorasta, jotakin tällaisia. Mutta meillä on vielä tässä ollut vaihtoehtona pöydällä myöskin, että jos löytyisi isompia tasalaatuisia savimääriä, niin niitä voisi olla mahdollisuus niin kuin laskelmien mukaan, että se olisi kannattavaa viedä niin kuin Lekan tuotantoon Kouvolaan. Eli se on ollut yksi tämmöinen ratkaisu. Ylipäänsä vielä kaikkien näiden ratkaisujen vierellä mä haluan muistuttaa sitä, että me ratkaistaan tässä ongelmaa. Eli se kulmakorpi niin kuin huolestuttavaa vauhtia täyttyy. Eli että tavallaan tälle ongelmallekin on niin kuin hintalappu, joka meidän täytyy niin kuin huomioida tässä kokonaislaskelmassa, kun me sitten tätä ollaan laskettu, että mitä se tuote voisi maksaa ja näin. Ja myöskin toki sitten kartoitettu jo siihen, että kun on paljon näitä tukia, että voisiko sitten tuotantoa saada käynnistettyä jonkun sortin tukiratkaisun avulla. Eli sitten vielä niin kuin summa summarum, että me Espoon kaupunki toimitaan tässä siis niin kuin puitteiden luojana ja sidosryhmien niin kuin törmäyttäjänä, eli me ei aloita valmistamaan sitä savisoraa, vaan me halutaan niin kuin toimia tässä tämmöisenä niin kuin edesauttajana. Ja nyt tällä hetkellä tilanne on se, että kun on todettu, että tässä on kiinnostusta olemassa, niin nyt me viestimme sitä tuonne aktiivisesti. Se on nyt tällä hetkellä meneillään, että tosiaan mediatiedote vasta lähti virallisesti viime perjantaina, että ollaan niin kuin saatu nyt tämä ensivaihe päätökseen. Ja mä vielä siis korostan, että tässä ei ole mitään sopimuksia suunnitelmilla vielä kenen kanssa, että tämä on niin kuin hyvin siellä alkuvaiheessa, joka nyt antaa sit meille hyvän pohjan lähteä viemään tätä eteenpäin. Ja nyt me viestitään markkinoille ja lämmitellään sitä vähän, että josko sieltä sit löytyisi yhteistyökumppaneita tai muita toimijoita, joilla olisi kiinnostus tässä tämmöistä ekosysteemiä mahdollisesti lähteä luomaan. Kiitos Iina. Kiitos Iina. Ja sieltä konkreettisia yhteistyömahdollisuuksia myös sopiville toimijoille. Kuten huomaatte, meillä on HNRY-hankkeen aikana tehty varsin laajalla skaalalla erilaisia ratkaisuja. Ja tässä vielä seuraavaksi haluaisin esitellä yhden, eli Niina Ruuska Turun kaupungilta. Tervetuloa. Hei vaan kaikille. Hei. Täältä Turusta, Turun kujalta, vanhalta kujalta. Kyllä, te olette toteuttaneet ratkaisun yritykset ja kaupungit yhdessä hiilineutraaleiksi ja resurssiviisaiksi. Mä oikeastaan halusin siihen liittyen kysyä, että mikä merkitys on yrityksillä ja yritysalueilla kaupungin ilmastotavoitteiden kannalta ja miten sitä voi edistää? Joo, se on hyvä kysymys. Merkitys on tietysti suuri, muuten emme olisi sitä tutkineet tässä ja yrittäneet edistää, että kaupunkien ilmastotavoitteethan on tosi kunnianhimoisia, niin kuin vaikka ajattelee Turkua, meillä on tavoitteena olla silloin, kun me täytetään 800 vuotta, niin, eli vuonna 2029 jo siinä vaiheessa hiilineutraaleet. Meidän pitäisi saada 80% päästöistä vuoden 90 päästötasosta vähennettyä ja sitten loput kompensoidaan. Se on iso ponnistus. Kaupunki tarvitsee tähän tosiaan niin kuin yritysten ja
asukkaidenkin vahvaa osallistumista, koska kaupunki voi laskennallisesti noin puolet sit päästövähennystavoitteesta hoitaa itse, että loppuun tarvitaan sitten tosiaan muut mukaan. Tärkeää olisi tietysti, että saataisiin tällaiset isot, useita yrityksiä yhdistävät ratkaisut yleistymään, ja yritysalue on tietysti hyvä tällaiseen yhteistyöhön, koska siellä tavallaan puhalletaan niin kuin usein saman alan teollisuuden hiiltä niin sanotusti, ja sitten tällä tavalla asiat skaalautuu isommaksi kuin mitä ne olisi yhden yrityksen keinovalikossa niin kuin, tehtävissä. Esimerkiksi vaikka energiantuotannon resurssiviisaus tai just tällaiset, mitä kuultiin, jätteiden vähentämiseen ja hyötykäyttöön liittyvät asiat, niin usein, ja kiertotalous ylipäänsäkään ei oikeastaan toteudu niin, että siinä olisi vain yksi yritys, vaan siihen tosiaan tarvitaan sitä yhteistyötä. Me voidaan lisätä sitä kaupungin taholta, sitä yhteistyötä huomattavastikin, mikä tosiaan näissä edeltävissä puheenvuoroissa on hienosti käynyt esillekin. Se yhteistyö voi olla tosiaan vaikka yritysalueella tai alihankintaketjun laajuisena, ja silloin tämä mittakaava pamahtaa ihan toiseksi. Ja tämmöiset hankkeet, mitä nytkin tehtiin, niin on mahtavia mahdollisuuksia käynnistää sitä toimintaa. Mutta se, mitä me oikeastaan kuvattiin tällä ratkaisualustalla vielä enemmän, niin oli se, että kaupungeilla ja yrityksillä on monissa kaupungeissa tällaisia ilmastoyhteistyöverkostoja, niin kuin ilmastojoukkueita, erilaisia verkostoja kuitenkin. Ja Turussa meillä on ilmastojoukkue tosiaankin, sen jäseneksi yritykset voi liittyä käytännössä, kun ne täyttää sellaisen ilmastotoimenpidekortin, ja yhdessä sitä sitten pohditaan sen vaikuttavuutta ja muuta. Ja tämän joukkueen toimintaa tullaan vielä nyt lisäämään. Sitä tässä hankkeenkin aikana tavallaan vähän tutkiskeltiin, että mitä asioita yritykset toivoo, ja tutkitaan vielä meidän toisessakin hankkeessa, mikä on käynnissä parhaillaan. Ja pyritään siihen, että järjestetään yrityksille ja kaupungille tapaamisia, tiedonjakoa, lisätään ylipäänsäkin sitä yritysten niin kuin tietotasoa ratkaisuista ja hiilineutraalisuudesta, päästölaskennasta ja muusta. Sitä me tosiaan ihan pilotoitiin sitten tällaista koulutusta tässä meidän osatoteutuksessa. Ja sillä lailla sitten lisätään sitä yhteistyötä yritysaluetasoisesti tai muita tällaisia useita yrityksiä yhdistävissä ratkaisuissa. Se oli se meidän viesti tässä. Kiitoksia Niina, erittäin tärkeä viesti, ja näistä kaikista meidän ratkaisuista tosiaan pääsette katsomaan ja lukemaan lisätietoja sieltä meidän sivuston kautta. Seuraavaksi mä toivotan tervetulleeksi Sami Sulkon CGI:ltä. Tervetuloa Sami. Oikein paljon terveisiä täältä CGI:ltä. Mun nimi on Sami Sulkko ja aloitin tällä CGI:llä kaupunki- ja kuntaliiketoiminnasta vastaavana johtajana viime vuoden lokakuussa. Ja on todella iloinen ja ylpeä siitä, että saan olla puhumassa kuulijoiden kaltaisille, teidän kaltaisille asiantuntijoille, mutta vielä upeampaa on ollut kuulla niitä esimerkkejä lukuisia, mitä tästä on eri puolilta saatu tämänkin päivän ja näiden hankkeiden tuloksena aikaiseksi. Sen verran omasta taustasta, että toimin tosiaan nykyään täällä CGI:llä, vastaan kaupunki- ja kuntaliiketoiminnoista. CGI on yksi maailman johtavia IT-taloja, toimitetaan monenlaisia ratkaisuja ja Suomessa lähes kaikki kunnat on tavalla tai toisella meidän asiakkaita ja yksityisellä sektorilla ollaan vahva toimija. Smart City, automatisaatio ja toiminnanohjauspuolella ja maailmalla meillä on lukuisia kansainvälisiä esimerkkejä hyvin laajoista Smart City-konsepteista. Mutta ennen tänne CGI:lle tuloa toimin 14 vuotta kunnan ja kaupunginjohtajana, viimeiset 4 vuotta Riihimäen kaupunginjohtajana, ja sen takia oikeastaan haluan tässä esityksessä keskittyä siihen haasteeseen ja mahdollisuuksiin, mitä nimenomaan näihin yritysalueisiin ja tulevaisuuteen liittyy strategisesta näkökulmasta. Mutta heti tähän alkuun pari semmoista esimerkkiä. Aikanaan kun aloitin Forssan kaupunginjohtajana, niin siellä lähti hyvin laajat tämmöiset selvittelyt ja tietoisuuden lisäämiset siitä, että minkä tyyppiset kytkennät alueen yrityksillä kiertotalouden osalta on toisiinsa ja minkälaiset toimijat käyttää toistensa
sivuainevirtoja omina raaka-ainevirtoina, niin miten ne kytkeytyy erilaiseen paikalliseen energiantuotantoon ja kiertoon. Ja sekä tämä Forssan esimerkki että Riihimäen vähän erityyppinen esimerkki näissä kiertotalous- ja hiilijalanjälkiasioissa on auttanut ymmärtämään sitä problematiikkaa, mikä näiden yritysalueiden kehittämiseen, elinvoiman edistämiseen ja tuottavuuden kehittämiseen ylipäätään liittyy. Ja oikeastaan 3 tämmöistä avain-takeawayta on heti alkuun se, että tarvitaan vahvasti tietoa, jotta voidaan olla muotoilemassa sellaisia ratkaisuja, että ne lisää tulevaisuudessa kiinnostusta ja yritysten investointihalukkuutta. Toinen on se, että nämä asiat ei voi jäädä pelkästään ympäristö- ja elinkeinopuolen asioiksi, vaan nämä liittyy hyvin laajasti kaikkeen kaupunkien toimintaan, tiedolla johtamiseen, sidosryhmäyhteistyöhön ja kansainvälisiin verkostoihin. Ja 3. oikeastaan semmoinen keskeinen ajuri näissä on se, että mitä puoltaa esimerkit maailmalta kestävän kehityksen ja hiilijalanjälkeen liittyviä näkökulmia ja niiden kytkemistä elinkeinoelämän edistämiseen ja investointeihin, niin ei voi tehdä tarkastelematta digitaalisia ratkaisuja, alustaratkaisuja, tiedolla johtamisen malleja osana sitä kokonaisuutta. Ja niin kuin kaikki tiedetään, niin nämä globaalit megatrendit haastaa aika vahvasti toimintaympäristön muutosta. Kunnissa tiedostetaan hyvin paljon se, mitä se tarkoittaa oman toiminnan tai ympäristöasioiden osalta, mutta se, missä tavallaan se tärkein ymmärryksen lisäys, mistä nyt on kuultu esimerkkejä, niin piilee, niin on siinä, että miten ymmärretään yritysten tulevaisuuden liiketoiminnan lisäarvon muodostamista, miten sitä voidaan tukea ja miten se tulee väistämättä muuttamaan maailmaa tai muuttumaan maailmassa, jossa enemmän on jaettavana niukkuutta ja jossa eri ilmiöt etenee paljon nopeammin kuin perinteisesti on kuviteltu. Ja tässä suhteessa yksi valttikortti, mitä yritysaluetta kehittävällä kaupungilla tai kunnalla on, niin on nopeus. Datan määrä moninkertaistuu, mun ei tarvitse toistaa niihin liittyviä tilastotietoja, mutta se mikä meillä ontuu tänä päivänä monessa tapauksessa on se, että me tehdään kaupungissa hyvin paljon päätöksiä vajavaisin tiedoin, vajavaisin olettamin, ja se näkyy sitten esimerkiksi hyvin virheellisinä investointeina esimerkiksi julkiseen infraan tai siihen, että oletetaan, että tarvitaan asioita niin kuin ennen on tarvittu. Saatetaan hyvin usein ajatella, että laajennetaan perinteistä teollisuustonttitarjontaa, jos katsotaan, että sitä on kaavoitettu kovin vähän. Mutta sen seurauksena Suomessa on lukuisia kuntia, joissa on paljon infraa kiinni sellaisissa teollisuusalueissa, joihin ei ole sitten tullutkaan, eikä varmaan tulevaisuudessa perinteisin menetelmin tulutkaan toimijoita. Ja tässä suhteessa on niin kuin 3 myös sellaista asiaa, mitkä on hyvä lyhyesti ymmärtää ja mikä on nyt oppinut erityisesti näkemään eri silmin tällä nykyisen työn kautta, kun on reflektoinut tätä kaupunkien toimintaa. Yksi on se, että kun yritys miettii sijoittumista ja miettii lisäarvon hakemista, oli se sitten hiilijalanjälkikysymys tai mikä tahansa muu, niin sieltä tullaan kysymykseen, miten voidaan saada toisaalta tieto siitä, että riittääkö raaka-ainevirrat alueella sisäisen kierron mahdollistamiseksi omaan liiketoimintaan ja minkälaisen kasvun se kestää, onko sille omalle tuotteelle tai minkälainen se oman tuotteen loppukäyttäjän arvo sille esimerkiksi matala hiilijalanjäljen tai hiilettömälle tuotteelle tai palvelulle on ja tavallaan miten se generoidaan sitten kilpailuun mahdollisesti vientituotteeksikin pienen Suomen markkinan ulkopuolelle. Esimerkiksi tuo muovin kierrätysesimerkki oli siitä mielenkiintoinen, että kun muovia kierrätetään, niin sinne syntyy vääjäämättä uutta liiketoimintaa hyödyntämään sitä kierrätetyn muovin tarjontaa. Mutta sitten tullaan, ja siihen pystytään rakentamaan monenlaista niin mittaria, kuviota ja logistiikan kulkua ja tekemään niihin laskelmia, jos se tehdään fiksulla tavalla. Mutta sitten se yksi tämmöinen haaste tulee siitä, että yritykset, jotka investoivat sen tyyppisiin toimintoihin, niin tarvitsee myös näkökulmaa siitä, että miten kauaksi se raaka-aineen saatavuus kantaa, miten isoille
volyymeille ja mitä sitten, jos vaikkapa Suomessa kierrätysmuovin potentiaalin niin kuin näkymät muuttuu sellaiseksi, että sen tavallaan tuotteen kustannus tai saatavuus alkaa vaarantua. Ja tämä koko kuvio pitäisi ymmärtää. Ja tiedolla johtaminen, se, että kootaan tietoa eri lähteistä, ne voi olla logistiikkatietoa, volyymitietoja hyvin usein ja tämän tyyppisiä, niin on tärkeää, että niitä pystytään yhdistelemään ja saamaan myös yrityksiä mukaan siihen, koska se on ihan keskeistä tämmöisen uuden tyyppisen yritysalueen kehittämisen kannalta. Ja tässä törmätään taas hyvin vaikeaseen tämmöiseen verkostojen johtamishaasteeseen, mutta myös semmoiseen riskiin, että entä jos jokainen kunta räätälöi vähän omanlaisensa mallin omanlaisine mittareineen ja toimintamalleineen. Niin kuin periaatteessa tämmöisen kilpailunäkökulman osalta pitääkin olla, mutta ratkaisussa hyvin helposti käykin niin, että sitten jätetään huomiotta se, että miten ne omat ratkaisut on kytkettävissä vielä laajempiin tietovarastoihin ja niiden hyödyntämiseen jatkossa. Ne voi olla Suomen kokoisia kuvioita tai kansainvälisiä, mutta esimerkiksi erilaisten raaka-ainevirtojen ymmärtämisessä ne tulee varmasti hyvin keskiöön, siis niihin liittyvissä liiketoiminnoissa. Ja sitten jos ajatellaan vielä kaupunkien kehitystä, niin tässähän on ihan selkeästi jo nyt käynyt niin, että kaupungit on myöskin tulevaisuuden Suomen kansainvälisen vetovoiman ja elinvoiman vetureita maailmalla. Ja sen takia se, että pystytään tekemään uniikkeja, edistyksellisiä kokonaisuuksia, yhdistellen näitä teidän hankkeiden kautta tulleita kokonaisuuksia, kytkien niihin tämän digitalisaation tiedolla johtamisen, niin niistä voi parhaimmillaan syntyä sitten sellaisia esimerkkejä, jotka auttaa meitä myös monistamaan parhaita toimintamalleja kansainvälisesti. Tästä on helppo tulla sitten tähän niin kuin seuraavaan kysymykseen, että miten toimia ja miten lähteä liikkeelle tämmöisten hankkeiden lisäksi niin, että se oikeasti johtaa nopeeseen muutokseen ja siihen, että ymmärretään, miten tämä liiketoimintaympäristö yritysten näkökulmasta muuttuu ja miten taas kuntien ympäristö muuttuu. Ja kuntien osaltahan tällä ratkaistaan sekä talouden kestävyyteen varautumista, tulevaisuuden vetovoimaa, että myöskin sosiaalisen ja ihmisten hyvinvoinnin ja sen tulevaisuuteen liittyviä kysymyksiä. Mä väitän, että aika harva kuntajohtajakaan, siinä missä yritysjohtajakaan, on vielä perehtynyt kaikkeen siihen, mitä muutoksia esimerkiksi ESG-kestävyyskriteereiden osalta tulee tulevaisuudessa tapahtumaan. Ja mitä paremmin niitä ymmärretään paikallisesti ja yritysten kanssa yhdessä, sitä parempi todennäköisyys on sille, että löydetään nopeita keinoja digitalisaatiota hyödyntäen tai digitaalisia ratkaisuja hyödyntäen rakentaa lisäarvoa sen paikalliseen yritysalueen kehittämiseen. Digitalisaation tiedolla johtaminen mahdollistaa erilaisten vaihtoehtojen simuloinnin, mihin viittasin noissa takavuosien edelleenkin tehtävissä virheellisissä investoinneissa, mitä saatetaan tehdä kun tarkastellaan asioita perinteisesti. Niin silloin pystytään myös katsomaan tarkemmin ja syvemmälle, että missä ne paikkakunnan omat vahvuudet on oman elinkeinoelämän rakenteeseen pureutumaan paljon syvemmälle, pureutuu myös siihen liiketoimintanäkymiin ja tekemään se vielä kaupungin tai kunnan osittain ja tekemällä sitten niiden perusteella hyvin vahvaa oppilaitosyhteistyötä. Tästä oikeastaan saa vielä tämmöisen aasinsillan tässä aiemmissa esityksissä korostettuun osaamisen ja teknologian ja kokeilujen hyödyntämiseen. En itse usko niin, että julkinen sektori pystyy omin rekrytoinnin ja omin osaamispanostuksiksi, jos puhutaan kunnista ja kaupungeista, vastaamaan siihen nopeushaasteeseen, mikä tulee, vaan tarvitaan aivan uuden tyyppistä julkisen ja yksityisen sektorin
kumppanuutta. Tarvitaan siis tämmöistä alustamallia, mutta myös johtamismielessä vuorovaikutusta. Kaupungin strateginen ulottuvuus ei voi hirveän paljon olla sivussa siitä, että mistä yritykset näkee lisäarvon tulevan. Mutta mä haluan sen verran katsoa vielä pidemmälle tulevaisuuteen ja kannustaa teitä kaikkia, että tulevaisuudessa yrityksen tuotteen tai palvelun loppuasiakkaalle voi olla aivan huomattava merkitys sillä, että yritys pystyy osoittamaan, että toimimalla tässä kaupungissa yritys hyödyntää seuraavia tekijöitä, esimerkiksi energiaratkaisuja, on mahdollistanut seuraavat työmatkaliikenteeseen liittyvät kysymykset ja seuraavat hiilijalanjälkivähennykset ja on pystynyt tuottamaan naapuriyritykselle tämmöisen ja tämmöisen lisäarvon ja sitten osoittaa vielä ne logistiikkaketjut avoimesti, niin sillähän syntyy jo sitten aivan erilainen näkökulma kaupunkeja ja kuntia kohtaan, mutta siitä syntyy huomattavan erilainen mahdollisuus yrityksille luovia niiden rajoitteiden ja megatrendien tuomien muutospaineiden kanssa, mitkä aiheuttaa vääjäämättä kustannuksia tuomatta nopeita liiketaloudellista lisäarvoa, mutta pidemmällä aikavälillä, jos tämä sihti nähdään, niin kaikki voittaa. Veronmaksaja voittaa, kaupunki ja kunnat voittaa ja yrityselämä ja Suomen kilpailukyky voittaa. Ja tämän seurauksena mekin täällä CGI:llä uudistetaan ja on uudistettu toimintatapaa. Pyritään tekemään entistä vahvemmin yhteistyötä suoraan kuntien johdon kanssa ja myös muiden toimijoiden kanssa, esimerkiksi FCG:n ja NVO:n kaltaisten toimijoiden kanssa pyritään tuomaan digitaalista strategista tarkastelua osaksi erilaisia skenaariopohdintoja ja myös strategioiden laadinta ja talouden mallinnusasioita. Miksi näin? Siksi, että aivan samoin kuin resurssiviisaus ja kestävän kehityksen ja kiertotalousasioita ei voi tarkastella muusta irrallisena kokonaisuutena, niin ei voi tarkastella digiasioitakaan pelkkinä järjestelminä tai pelkkinä alustoina, vaan ne pitää nähdä systeemisenä kokonaisuutena, jolla on vääjäämättä yhtenevä kytkentä ja jotka kaikki kuitenkin viime kädessä päätyy siihen, miten tietoa hyödynnetään, miten tiedolla johdetaan, miten tietoa kerätään ja miten omaa toimintakulttuuria ja toimintatapaa muutetaan vastaamaan muuttuvaa maailmaa jo etupainotteisesti. Tässä ajatuksia ja vastaan tosi mielelläni kysymyksiin. Kiitos Sami. Oikein paljon kiitoksia näistä toisaalta aika konkreettisistakin ja laajan näkökulman asioista tiedolla johtamiseen, digitalisaatioon ja yhteistyöhön. Mä oikeastaan haluaisin kysyä, että nyt kun sä oot hiukan nähnyt, kun me ollaan esitelty näitä meidän toteuttamia ratkaisuja, ja tietysti ne on monet vasta aika alkuvaiheessa, ja ne tarvitsevat laajentumista jollakin aikavälillä, jotta se vaikuttavuus lisääntyy, niin mikä on tiedon rooli tässä työssä? Se on erittäin tärkeää. Tässä tämä kalvo, mikä on taustalla, niin se kuvaa esimerkiksi CGI:n tämmöistä yrityspulssijärjestelmää, jossa on myös olemassa kuntaversio, eli pystytään kaupungin osittain tarkastelemaan elinkeinoelämän kehitystä ja kytkee eri tietoja näihin. Näissä teidän hankkeissa mä näen tärkeäksi ulottuvuudeksi sen, että kun niiden avulla syntyy tietolähteitä ja tietoa, niin se monistettavuusulottuvuus on tosi tärkeä. Ja myös se, että niissä varmistetaan, että riippumatta siitä, minkälaisella alustalla sitä mallia tehdään, niin on tärkeää varmistaa, että datan hyödyntäminen varmistetaan. Ja se on niin kuin isompi yhteinen kysymys sitten, että minkälaisiin tietoaltaisiin tätä dataa kerätään, koska sitten se lisäarvohan syntyy siitä, että data on muodossa sellaisissa tietoaltaissa, että se on laajasti hyödynnettävissä, koska siihen liittyy liiketoimintapotentiaalien syntyminen, mutta siihen liittyy myös sen ymmärtäminen, mitä ollaan itse tekemässä. Ja tämä taas on, nämä saattaa kuulostaa monimutkaisilta kysymyksiltä, mutta ne ei ole niinkään teknisesti monimutkaisia kysymyksiä, vaan ne on enemmän
justiin tähän ajattelutoimintatapaan liittyviä ja siihen, että miten toimitaan niin kuin järkevällä tavalla niin kuin tulevaisuutta ajatellen nimenomaan sen tiedon keruun osalta. Ja käyttö ei ole ongelma, niihin löytyy kyllä aina menetelmiä sitten. Kyllä. Mitkä on nyt sellaisia seuraavia merkittäviä askeleita, mitä meidän pitäisi pystyä ottamaan ja uskaltaa ottaa, jotta tämä tiedolla johtaminen yleistyisi ja mahdollistuisi mahdollisimman monelle? Mun mielestä näitä esimerkkejä, mitä on, niin kannattaa niputtaa yhteen, mutta mä haastaisin kyllä niin kuin edelläkävijäkaupunkeja siihen, että tutkimaan, että missä maailmalla on samankaltaisia yritysalue- ja kehitysklustereita ja rakentamaan tämmöistä suoraan Twin City-tyyppistä mallia tämmöisen tiedolla johtamisen ja yritysaluekehittämisen niin kuin osalta siitä syystä, että kokemusten vaihto voi olla tosi hedelmällistä myös niin päin, että voi löytyä uusia kumppanuuksia myös maailmalta. Ja koska tämä asiahan on periaatteessa yhteinen. Meidän kannalta taas niin kuin sitten ehkä toinen näkökulma liittyy siihen, että miten voidaan vauhdittaa niitä operaatioita. Kun mä olen ollut koko ajan, sen ajan kun ollut kaupunginjohtajana ja kuntajohtajana, niin huolissani siitä, että meidän kyky viedä ideoita, toimeenpanna tehokkaasti ja tehdä tarpeellisia toiminnallisia muutoksia on kuitenkin suhteellisen hidas. Ja sitten tämmöisissä, missä on selkeä niin kuin lisäarvo-ulottuvuus monelle toimijalle, niin se skaalautumisvauhti pitäisi varmistaa. Näissä voi niin kuin oikeasti sanoa kyllä se, että kuka tekee ensimmäisenä ja kuka rakentaa sen mallin, joka on monistettavissa, niin saa kyllä isoimman hyödyn ja lisäarvon. Ja se, kuka taas ymmärtää myös tämän diginäkökulman ja KV-ulottuvuuden, niin se taas tuo vielä merkittävämmän tavalla panostuksen koko Suomen näkökulmasta siihen kehitykseen. Kiitoksia. Ja oliko se niin, että tämä on sellaista työtä, jota nimenomaan on tehtävissä julkisten ja yksityisten toimijoiden välisellä yhteistyöllä? On ja pitääkin tehdä. Että jos ajatellaan vaikkapa näitä, jos esimerkkinä näitä näin teollisuusalueisiin liittyviä tai yritysalueisiin liittyviä logistiikkaketjuja, erilaisia raaka-ainevirtoja ja muita asioita, niin ei niitä pysty tekemään julkinen sektori yksin eikä saamaan edes niitä tietoja, vaan se vaatii hyvin laajaa verkottumista. Ja sitten tämmöiset kumppanuushankkeet ja kokeiluhankkeet on välttämättömiä. Kaikki ei aina onnistu, mutta se, missä tulee läpimurto, niin voi ollakin sitten todella iso läpimurto. Mutta jos mitään ei tehdä, niin mitään ei kyllä voida saavuttaa. Kiitos Sami. Oikein paljon kiitoksia, että olet tänään tullut tänne meidän päätöstilaisuuteemme puhumaan tästä asiasta meille. Kiitoksia. Kiitos paljon, että sain olla mukana ja vastaan mielelläni kysymyksiin ja tiedusteluihin jatkossakin ja voi ottaa yhteyttä koskaan. Hyvä. Kiitoksia. Pysytään tässä tiedon teemassa, mennään tiedon tuottamiseen. Mä toivotan seuraavaksi tervetulleeksi Laura Sokan VTT:ltä. Tervetuloa Laura. Kiitos Essi. Te olette olleet tuottamassa ratkaisua päästöttömälle työmaalle, eli työmaan hiilijalanjäljen laskentaan. Ja sinulta mä haluaisin kysyä, että mitä lisäarvoa hiilijalanjälkilaskenta tuo päästöttömän työmaan tai muun yritysalueen tarkasteluun? No tosiaan tämmöinen hiilijalanjälkilaskenta, joka pohjautuu siis tähän elinkaariarviointiin eli LCAhan, niin sen avulla voidaan saada niin kuin huomattavasti kattavampi kuva näistä työmaan tai yhtä lailla jonkun muun yritysalueen niin kuin päästöistä kuin silloin, kun me rajataan tämä tarkastelu pelkästään näihin alueen suoriin päästöihin. Eli tällaisessa laskennassa niin katsotaan paitsi näitä suoria päästöjä, niin myös sitten käytettyjen raaka-aineiden ja energiantuotannon päästöjä ja myös niin kuin esimerkiksi jätteiden käsittelystä aiheutuvia päästöjä. Ja näin me päästään sitten käsiksi niin kuin näihin materiaalien ja polttoaineiden ja esimerkiksi sähkön tuotannon ympäristökuormaan. Ja nämähän on tämmöisiä kysymyksiä, joita myös esimerkiksi tässä, kun kiertotaloudesta paljon puhutaan ja resurssitehokkuudesta, niin nämähän on niin kuin olennaisia
olennaisia siinä. Ja sitten tosiaan tämän laskennan avulla niin kun tunnistetaan nämä merkittävimmät päästölähteet ja saadaan samalla ymmärrys tämmöisistä tehokkaimmista päästövähennyskeinoista. Ja esimerkiksi nähdään sitten, kuten meillä tuossa Lukutorin tapauksessa, jossa tätä laskentaa demonstroitiin, niin että mitä raaka-aineita kannattaa hankkia, esimerkiksi, että mistä ne kannattaa hankkia. Ja toisaalta sitten, kun vaikka pyritään tekemään päästövähennyskeinoja, niin osataan valita ne tehokkaasti, eikä päädytä esimerkiksi siirtämään päästöjä yhdestä elinkaaren vaiheesta toiseen. Kiitos. Kiitos. Eli tämä on yksi sellainen teema, jossa nimenomaan tietoisen tuottaminen ja käyttäminen on äärimmäisen tärkeää. Tuolta meidän sivustolta voi lukea sitten lisää tästä teemasta. Pysytään vielä päästöttömän työmaan teemassa. Kiitoksia Laura tästä informaatiosta. Pysytään päästöttömän työmaan teemassa ja seuraavaksi kutsun mukaan Susanna Suomalaisen Helsingin kaupungilta. Tervetuloa. Kiitoksia Essi. Te olette olleet mukana toteuttamassa päästöttömän infratyömaan pilottia Kulosaaren puistotiestä pyöräilykaduksi ja sitten tuottaneet ratkaisun työkoneiden vähähiilisistä ratkaisuista Vuosaaren rahtisatamattoiminnassa. Ja te olette olleet siinä hyvin aktiivisesti tekemisissä työkoneiden päästövähennysten kanssa, jotka edistävät osaltaan hiilineutraalisuutta. Kertoisitko, millaisia havaintoja Helsingissä on saatu infratyömailla ja rahtisatamatoiminnassa käytettävien työkoneiden osalta? No joo, eli toi Kulosaaren puistotie, niin sehän oli Helsingin ensimmäinen tämmöinen päästöttömän työmaan pilotti. Ja siellä sitten sen fossiilivapauden lisäksi haluttiin testata, että miten sitten saataisiin tämmöisiä sähkökäyttöisiä työkoneita. Ja siihen sitten tehtiin tämmöinen erityinen laatupisteytys. Ja se sujuu oletetun hyvin, sillä siellä työmaalla oli sitten 4 sähkökäyttöistä työkonetta ja sitten muita vähäpäästöisiä ratkaisuja. Ja niiden ansiosta se päästösäästö, joka siellä saavutettiin, niin vastasi itse asiassa 10 keskiverta suomalaisen hiilijalanjälkeen. Eli se oli semmoinen yli 100 tonnia niin kuin hiilidioksidipäästöjä, joita pystyttiin saavuttaa tällä tavalla, jos se olisi sitten toteutettu tavanomaisesti. Ja se, mikä tässä oli hienoa, niin oli se, että sit saatiin niin kuin sitoutettua sitä omaa organisaatiota ja toimijoita. Ja sit itse asiassa tuossa niin kuin viime vuoden kesästä lähtien niin kaikki nämä Helsingin kaupungin infratyömaat on toteutettu tämmöisinä vähäpäästöisinä. Eli sitä samaa kriteeristöä on käytetty sielläkin. Ja siitä on saatu siinä mielessä hyviä kokemuksia, että se ei ole yhtään vähentänyt sitä tarjoushalukkuutta eikä myöskään sit nostanut niitä hintoja niissä urakoissa. Eli siinä mielessä, ja tietysti tähän Green Dealiinkin liittyminen mukaan, niin sehän oli sitten niin kuin hieno tavoite, joka tuo sitten ennakoitavuutta myöskin sitten niille urakoitsijoille jatkossa. Ja sitten taas tuo Vuosaari kokonaisuutena, niin siellä ollaan tarkasteltu taas sitten rahtisatamatoiminnan tämmöisiä erityisiä työkoneita. Ja Vuosaaren satamassahan on se tilanne, että heillä on oma päästövähennystavoite noille työkoneille, joita he käyttää siellä tällä hetkellä noin 200 kappaletta yksityisten operaattoreiden omistuksessa. Ja niillä halutaan sitten vuoteen 2035 mennessä niin 60% päästövähennys. Ja se, miten tähän sitten päästään, niin meille on VTT tehnyt asiantuntijatyönä sitten selvityksen ja tiekartan tuleville vuosille. Ja sitä tukemaan on tehty sitten tämmöinen päästölaskentamalli, jolla sitten ihan nämä siellä toimivat yritykset voi konkreettisesti laskea itse sitä, paljon heille aiheutuu päästöjä siitä omasta työkonekannasta, minkälaisia investointeja tarvitaan, jos he haluaa muuttaa sitä konekantaa vaikkapa hybridimalliksi tai sähköistää sitä osittain. Ja tietenkin sitten mitä huomattiin, että kun tämä on verrattain uusi asia, eli työkoneiden vähäpäästöisyyden edistäminen, niin tietysti tämmöinen pilotointi olisi olennaista tässä vaiheessa. Ja siihen sitten on ehdotettu tämmöistä erillistä ihan pilotointihanketta, jossa sitten nämä toimijat pääsee testaamaan erilaisia käytännön ratkaisuja. Ja siihen sitten löytyy tuolta alustalta niin ihan tämmöistä kovan luokan tutkimustietoa, että miten sitä voidaan tehdä ja
kannustan kyllä kaikkia käymään tutustumassa siihen, ja itse asiassa siitä päästölaskennasta meillä on tulossa sitten koulutusvideo, jonka VTT myöskin tuottaa, ja se tulee tuonne alustalle myöskin toukokuun puolella, niin siihen pääsee sitten jokainen tutustumaan, että se on vähän myöskin sovellettavissa muuhunkin työkonekantaan. Mutta pääsääntöisesti siis hyviä tuloksia, ja ollaan siitä tyytyväisiä, että ollaan saatu osallistettua tähän ihan käytännön toimijoita, ja heille ollaan tuotettu tässä arvokasta tietoa. Kiitos. Kiitos Susanna. Meillä HNRY-hankkeessa päästöttömät työmaat ovat itse asiassa olleet varsin merkittävässä roolissa. Muistatko Susanna, montako päästöttömän työmaan ratkaisua meillä siellä itse asiassa oikein onkaan? No siellä on kokonaisuudessaan itse asiassa 5 erityyppistä, että kaikki tarkastelee sitä aihetta hieman eri näkökulmasta. Ja sitten tuokin Vuosaaren työkoneselvitys on itse asiassa siellä työmaakannassa, vaikka se ei itse asiassa työmaa olekaan, mutta kuitenkin työkoneesta puhutaan, niin se mukaan luettuna sitten taitaa olla 6. Okei, hienoa. Eli varsinkin tässä teemassa sieltä löytyy kyllä todella kiinnostavaa materiaalia sieltä sivustolta. Seuraavaksi mä toivotan tervetulleeksi Anni Sinnemäen Helsingin kaupungilta. Tervetuloa Anni. Voi tätä elämää näissä alustoissa. Tosiaankin mä ajattelin, että ehkä tässä mun puheenvuorossa nyt palataan vähän tavallaan sitten ehkä näistä hankkeista ja kokemuksista vielä tähän yleiseen, ja yritän sitten pikkasen pohtia just sitä, että miten me sitten erilaisista kokeiluista, testaamisesta ja muiden toimijoiden kanssa yhdessä tekemisestä, niin miten me saadaan sitä mukaan sinne toimintaan. Ja kiitos erityisesti Sami Sulkolle, jonka puheenvuoroa ehdin kuunnella, että musta hänellä oli siis aivan valtavan hyviä näkökulmia siihen, että minkälaisia kyvykkyyksiä tässä tarvitaan, ja ehkä siinä se haastava puoli on se, että kyllähän me tarvitaan aika paljon uudenlaisia kyvykkyyksiä, sellaisia kyvykkyyksiä, joita ei kaupungeilla välttämättä ole historian saatossa kertynyt loputtomasti, että kysymys on sitten aika paljon myös ehkä ihmisten osaamisesta ja uusien kyvykkyyksien rakentamisesta myös meillä kaupunkiorganisaatioihin. Ei ehkä sillä tavalla, että meidän täytyisi itse osata tehdä kaikki, mutta enemmän ehkä se, että meidän täytyy kuitenkin sit hankkia kyvykkyyksiä siinä, että miten osaamme paremmin hyödyntää sitä yhteistyötä ja opittuja asioita. Hyvä. Seuraavassa diassa on itse asiassa vielä lyhyesti vaan oma esittelyni, eli on Anni Sinnemäki, kaupunkiympäristön apulaispormestari. Kuvassa näkyy uusi Helsingin kaupunkiympäristön toimitalo, joka näin pandemian aikana on otettu käyttöön tosin puoliteholla, ja varmasti sitten tulevaisuudessa sielläkin tullaan näkemään ja pohtimaan yhteisen kehittämisen hengessä sitä, että miten itse asiassa sitten jalkautamme ratkaisuja ja opimme toinen toisiltamme. Sitten seuraava kuva. Mä käytän esimerkkinä Helsinkiä, mutta tietenkin koskee lukuisaa joukkoa muitakin kaupunkeja ja koskee myös Suomen hallitusta, että jos me ajatellaan sitä ketjua, että millä tavalla me viedään käytäntöön kiinnostavia ratkaisuja, miten me pystytään pilotoimaan asioita, oppimaan niistä, niin tietenkin yksi keskeinen asia on se, että meillä on ne strategiset tavoitteet kunnossa, että meillä on kunnianhimon taso kunnossa, koska meidän on helpompi oppia hankkeista, oppia yritysten kanssa tehtävästä yhteistyöstä ja viedä niitä asioita käytäntöön silloin, kun me kuitenkin tiedetään, että mikä on se iso päämäärä. Ja Helsingissä se päämäärä on yksi niistä päämääristä, ehkä keskeisin päämäärä on se, että me ollaan hiilineutraali vuonna 2035. Sitten seuraava kalvo. Ehkä vähän tästä mittakaavasta, uskon, että on monille täällä tuttua asiaa. Tästä näkee ehkä sen, että
Et erityisesti jos me katsotaan tuota ylempää viivaa, kokonaispäästöjen viivaa, niin se mitä me tarvitaan tässä 2020-luvulla, niin on selvästi jyrkempi päästöjen väheneminen kaupunkialueella kuin mitä me ollaan nähty tänä pitkänä aikana vuodesta 1990, jonne me peilataan meidän tavoitteita. Ja tämäkin ehkä liittyy sitten siihen, että kun me ollaan ehkä totuttu tekemään asioita hidastempoisesti ja semmoisella rauhallisella tahdilla, sille muutokselle on tuntunut olevan aikaa, niin tosiasiassa sitten jos me katsotaan niin kuin monien kaupunkien, esimerkiksi Tampere, Espoo ja Vantaa on asettanut hiilineutraalisuustavoitevuodeksi 2030, Turku on asettanut 2029, niin silloin me nähdään se, että muutoksen tahdin tulee olla nyt tänä seuraavana 10 vuotena, vajaana 10 vuotena, niin itse asiassa nopeampi kuin mihin me ollaan totuttu. Ja se on tietenkin yksi niitä syitä, minkä takia me tarvitaan kumppaneita ja sitä yhteiskehittämistä ja yhteisiä innovaatioita. Ja sitten samalla tietenkin, että jos me opitaan asioita, käyttämään sitä tietopohjaa, jos me opitaan asioita, skaalaamaan niitä riittävän nopeasti, niin silloin meillä on myös mahdollisuus onnistua. Sitten seuraava kuva. Meillä ehkä tästä nyt lyhyesti, että rakentaminen kaiken kaikkiaan ja rakennukset kokonaisuudessaan, niin se on kaupungeissa se isoin haaste. Eli sitten kun me mietitään sitä, että mihin meidän kannattaa fokusoitua, missä meidän kannattaa saada niitä tuloksia aikaan, niin tietenkin silloin rakentamisen sektori on yksi keskeinen. Sitten vielä seuraava kuva. Helsingissä me ollaan nyt noudatettu päästövähennysohjelmaa, joka on ollut tosi laaja toimenpidekirjoltaan. Sinne on listattu aika erityyppisiäkin toimenpiteitä ja monet myös sitten näistä niin kuin kokeilu- ja yhteistyötoimenpiteistä on ollut sellaisia, jotka on listattu tähän ohjelmaan. Meillä on tietenkin käynnissä sitten kaupunkiorganisaatiossa meidän päästövähennysohjelman päivittäminen. Ja siinä voi ehkä sanoa, että yksi semmoinen suunta, mihin me ollaan haluttu mennä ja mitä uskon, että se seuraava päästövähennysohjelma tulee olemaan, että siinä olisi ehkä selvemmin toimenpiteiden hierarkkisuutta ja sitä, että ikään kuin isot vähennyspotentiaalit ja pienemmät olisi vielä paremmin eroteltu toisistaan kuin tässä nyt voimassa olevassa ohjelmassa. Ja varmasti sillä tavalla, että kun meillä on siellä ne toimenpiteet, jotka koskevat isoja suuruusluokkia, niin sitten meillä pitää olla mahdollisuus myös pilkkoa niitä ja ehkä erityisesti sitten sieltä myös ammentaa siitä yhteistyöstä ja kokeiluista kaiken kaikkiaan, että saadaan asioita tehtyä tehokkaasti ja hyvin. Sanoisin, että tämän meidän päästövähennysohjelman vahvuus ehkä on ollut siinä toisaalta, että se on hyvin kattava. Se on linjannut myös yritysyhteistyötä ja niin kuin yhdessä tekemistä ja se on tarjonnut niin kuin laajan kirjon asioita tehtäväksi ja kokeiltavaksi. Ja sitten tietenkin ehkä vahvuus oli meillä myös se, että se hyväksyttiin kaupungin hallituksessa yksimielisesti, eli sillä oli päätöksenteosta myös vahva tuki. Sitten seuraava kuva. Tämä oli, tiedä ehdittekö nähdäkin vielä, että tässä on sieltä Kulosaaren pyöräkadun työmaalta yksi kuva, pääsin itsekin siellä vierailemaan ja ehkä vaan jos mä ajattelen tätä päästöttömien työmaiden työskentelytapaa, niin musta se on kyllä hirveän hyvä esimerkki monesta, että tietenkään niin kuin meidän kaikkein suurimmat päästöt eivät synny juuri katutyömaista, mutta sieltä kuitenkin syntyy merkittäviä päästöjä. Tämä on kokonaisuus, jossa markkina itsestään ei ole tuottanut meille sellaisia ratkaisuja, että ei meillä ikään kuin ilman erityisiä toimenpiteitä ja ilman päämäärätietoisuutta ja tavoitteen asettelua, niin me emme olisi saaneet uusia ratkaisuja työmaille, vaan niitä oltaisiin todennäköisesti pyöritetty vähän juuri sillä tavalla kuin aikaisemminkin. Ja sekä ne pilotoinnit, jotka on koskenut sitten niin kuin työmaakoneita, joissa on käyttövoimana sekä sähköä että sitten perinteistä käyttövoimaa, että sitten näitä biopolttoaineita, niin nämä kaikki tulokset on oikeastaan saavutettu sen takia, että on asetettu se tavoite ja
yksinkertaisesti lähdetty markkinoilta edellyttämään ja odottamaan niitä ratkaisuja. Ja sittenhän tämä on toisaalta sitten asia, niin kuin tässä me kuultiinkin, että kyllä se sitten näyttää niin kuin lyöneen itsensä läpi, eikä ole esimerkiksi käynyt niin kuin joskus pelätään, että jos esitetään uusia vaatimuksia, esitetään kovempia vaatimuksia, niin silloinhan usein ehkä valmistelussa on sitä pelkoa, että saammeko me tarjouksia, mitä tämä tarkoittaa kilpailuolosuhteissa, rajaammeko markkinaa niin paljon, että asemamme ikään kuin ostajana huononee, niin päästöttömien työmaiden osalta voi sanoa, että näin sitten ei oikeastaan kuitenkaan näyttänyt käyneen. Eli siinä mielessä aika positiivinen esimerkki, jossa muuten voi sanoa senkin, koska usein kansainvälinen yhteistyö ja oppiminen kaupunkien välillä on tärkeää, että tämähän oli myös sellainen hanke, jossa yhtenä tosi keskeisenä inspiraationa oli Oslon kaupunki ja se, mitä he oli tehnyt, että tässä niin kuin, on myös ollut sellainen prosessi, jossa sitten on katsottu ikään kuin oman kaupungin rajojen ulkopuolelle sitä, että mitä mielenkiintoista jossain muualla tapahtuu ja sitten ruvettu sitä myös itse monistamaan. Ja sitten seuraava kuva. Tässä on, ajattelin, että nostan tämän tässä niin kuin, isojen tavoitteiden asetannassa niin, päästövähennysohjelman rinnalle sen, että me ollaan Helsingissä hyväksytty myös kierto- ja jakamistalouden tiekartta. Ja itse uskon, että meillä tällä tulevalla tai käynnissä olevalla vuosikymmenellä ja tulevalla valtuustokaudella niin kiertotalouden toimien pilotointi, kokeileminen ja myös näiden niin kuin yhteistyöhakuisesti ratkaisujen hakeminen, markkinoilta ratkaisujen hakeminen, niin se tulee olemaan varmasti vielä isommassa roolissa, kun on ollut nyt kuluneen 4 vuoden aikana, että samaan aikaan, kun me katsotaan ehkä niitä niin kuin suoraviivaisempia päästövähennyksiä, jossa tietenkin vaikka energiantuotannon päästöt on sitten isossa roolissa, niin uskon, että se kiertotalouden rooli siinä, että minkälaista yritysyhteistyötä ja minkälaista niin kuin kokeilualustaa me halutaan olla itsestämme rakentamassa, niin uskon, että se kiertotalouden osuus siinä tulee kasvamaan. Ja ehkä tämä on myös sit sellainen kokonaisuus, jossa allekirjoittaisin paljon sitä, mitä tässä muissakin esityksissä ja just Sami Sulkon esityksessä oli sitä, että tässä myös se niin kuin, datan käyttö ja se olennaisen datan löytäminen niin on niin kuin todella keskeisessä roolissa, jotta me voidaan sitten saada näitä erilaisia suljettuja ja yhä suljetumpia kiertoja toimimaan. Et Helsinkihän on ollut yhdessä muiden kaupunkien ja useiden valtion toimijoiden kanssa tekemässä tässä Smart and Clean-säätiössä sellaista Kaikki muovi kiertää -hanketta, ja sekin on ollut tosi hyvä opetus siitä, että itse asiassa sitten kun asioita ryhdytään tekemään, niin samalla huomataan myös sitten ne niin kuin datan tarpeet ja se, että monen asian mittaaminen on vaikeaa ennen kuin se meidän pohjadata on kunnossa. Ja nämä on varmaan sellaisia kysymyksiä, joita tullaan kaupungeissa niin kuin todella paljon joudumme ratkomaan sitä, että mistä hankimme pohjadatan, miten sen rakennamme, keiden kanssa yhteistyössä ja miten avointa se on. Et näen, että siinä on niin kuin varmaan niin kuin iso sellainen toimintatavan kun muutos verrattuna ehkä siihen, että miten monia asioita on aikaisemmin tehty. Sitten seuraava kuva. Siinä on ehkä vain nopeasti vilkaisu siitä, että miten Helsinki ja Aalto-yliopisto kehittää yhteistä yritysyhteistyötä ja alustaa ja sitä, että ratkaisuja voidaan löytää. Sitten seuraava kuva. Ehkä yhtenä esimerkkinä kokeiluista ja siitä, että miten kansainvälisestä osaamisesta ja markkinoilta pyritään hakemaan ratkaisuja, niin halusin nostaa esiin tämän Helsingin kansainvälisen energiahaasteen, Energy Challengein, jossa lähdettiin liikkeelle sellaisesta toimintatavasta, että emme pyrkineet ensin ostamaan hankkeita, edes sellaisia hankkeita, joilla olisi määritelty tietty päästövähennystavoite, vaan ikään kuin pyrimme kuvaamaan sen
haasteen kokonaisuuden ja sitten laitoimme sen ikään kuin kansainvälisesti, jaoimme sen meidän ongelmamme ja haasteemme ja sitten pyrimme tällaisessa kaksivaiheisessa kilpailussa siihen, että niin yritykset ulkomailta kuin kotimaasta, tutkimuslaitokset, jopa vaikka yksittäiset ihmiset, joiden niin kuin ideointi ja laskentakyky olisi mahdollisimman hyvä, niin voisivat tarjota haasteita siihen, että miten me korvaamme, emme edes niinkään itse asiassa kuvassa näkyvää hiilikasaa, joka kuvana on symbolinen, vaan sitten tämän Hanasaaren sulkemisen jälkeen niin Salmisaaren hiilen korvaamisen. Ja kilpailu toi meille paljon hyviä ratkaisuja, ei ehkä sellaista yhtä apteekin hyllystä tulevaa, meidän täytyy jatkaa töitä sitten niin kaupunkiorganisaation kokonaisuudessaan kuin sitten meidän omistaman energiayhtiön kanssa, mutta mun mielestä tämä oli silti tosi opettavainen esimerkki siitä, että joskus ikään kuin siitä yritysyhteistyöstä voi sitten hakea ratkaisuja ongelmaan, eikä tavallaan ikään kuin hankkia tavaroita tai palveluita. Tämä on raskas tie, tämä sopii ehkä vähän niin kuin isompiin asioihin, ei ehkä määrättömän isoihin, mutta mittakaavaltaan riittävän isoihin. Mutta suosittelen kyllä myös kokeilemaan tällaisia haastekilpailumalleja, ja me ollaan Helsinkinä myös haluttu jakaa se informaatio, että miten tämä haastekilpailu oli järjestetty. Sehän vaatii myös sitten roiman annoksen sitä hankintaosaamista sen lisäksi, että tietenkin sitten tässä valjastettiin kaupungin käyttöön tosi iso määrä ikään kuin energiajärjestelmäosaamista, insinööriosaamista ja sen kaupallisen logiikan osaamista. Mutta sanotaan niin, tai voi sanoa, että tässäkin asiassa olimme kyllä niin kuin organisaationa sillä tavalla ikään kuin mukavuusalueen rajoilla tai välillä niiden rajojen ulkopuolellakin, että tässä ne, jotka tätä kilpailua oli järjestämässä ja tekemässä, niin todella tekivät kyllä ihmeitä. Seuraava kuva. Ehkä vielä tähän loppuun niin kuin haluaisin sanoa, että mun mielestä niin kuin isot kysymykset on varmasti just siinä, että sitten kun me kokeillaan asioita, tehdään asioita yhteistyössä, haetaan markkinoilta ratkaisua, niin että millä tavalla sitten me opimme ja viemme ne asiat käytäntöön, niin se on ehkä semmoinen niin kuin peruskysymys, jossa sanoisin, että siinä on kuitenkin vielä sitten paljon opettelua, että hyödylliset pilotit eivät jäisi piloteiksi. Sitten toinen asia, jonka tuossa niin kuin sanoinkin, niin kyllähän sitten se ikään kuin sen koko kaupungin tekemisen mallintaminen ja purkaminen niin kuin oikeanlaiseksi tiedoksi on ihan valtavan isossa merkityksessä siinä, että kaupunki voi toimia aitona kokeilualustana, jossa voi saada asioita aikaiseksi. Sitten tietenkin aika iso haaste on myös se, että kun toimitaan niin kuin me ollaan julkinen organisaatio ja ollaan julkinen hankkija silloin, kun tehdään kokeiluhankkeitakin, ja puhumattakaan nyt siitä arjesta, niin löytää ne keinot, jossa me voidaan sekä kokeilla asioita, että sitten kuitenkin olla tasapuolinen toimija markkinoilla. Ja siinä tietenkin niin kuin juridiikallakin on sitten aika iso merkitys. Ja niin kuin tuossa alussa sanoin, niin näen, että tässä on kyllä paljon sellaisia kyvykkyyksiä, joita kaupunkiorganisaatiossa täytyy määrätietoisesti rakentaa. Helsingissä meillä on ollut se ilo, että tällä valtuustokaudella meillä on perustettu kaupunginkanslian strategiaosasto, ja siinä oikeastaan niin kuin yhtenä keskeisenä motiivina siihen on ollut se, että meille syntyisi kaupunkiin sellaista systemaattista ja jaettavaa osaamista, jossa nimenomaan sitten tämmöisten niin kuin vaikeiden ja kiinnostavien projektien, hankkeiden ja niin kuin strategisten uudistumisten, että niitä olisi helpompi tehdä kaupungissa erilaisilla osa-alueilla, muillakin osa-alueilla kuin kiertotalouden tai ilmastotoimien osa-alueilla, että meillä kaupungin organisaation eri osat voisivat saada tukea siihen, että millä tavalla tämän tyyppisiä niin kuin uudistavia prosesseja voitaisiin viedä läpi ja millä tavalla voitaisiin viedä läpi sellaisia prosesseja, jossa kaupunkiorganisaationa ei toimi yksin, vaan merkittävien yritys- tai joissain tilanteissa vaikka järjestökumppanien kanssa.
uskon, että tämä on sellainen niin kuin organisatorinen muutos, joka toivottavasti auttaa meitä sit olemaan niin kuin muutoskykyisempi kaupunki, joka on meillä Helsingissä ainakin tarpeen, koska me ollaan aika perinteinen ja meidän vahvuudet on ehkä siinä semmoisessa niin kuin tradition muistissa ja siitä, että monet asiat on DNA:ssa, mutta sitten taas se niin kuin nopea muutoskyvykkyys on ollut sellaista, mitä meidän on täytynyt rakentaa, ja se on tosi tärkeää erilaisissa asioissa, eikä tietenkään vähiten sitten tässä niin kuin ilmastohaasteessa, jonka mittakaava ja tarjolla oleva aikaikkuna on niin valtavan, mittakaava on valtava ja tarjolla oleva aikaikkuna on aika lyhyt. Näin, kiitoksia. Kiitos Anni. Kiitoksia oikein paljon tästä itse asiassa tosi innostavasta käytännön näkemyksestä ja näistä esimerkkeistä erilaisiin tapoihin ja pilotteihin, joiden kautta kaupunki tekee sitä konkreettista työtä tavoitteiden toteuttamiseksi. Kiitos, kun tulit tänään meille kertomaan tästä teemasta. Kiitos. Kiitos. Anni, siellä on chatissa sulle yksi kysymys, että jos ehdit siihen vastaamaan chatin puolella vielä ennen lähtöäsi, niin mä uskon, että Inka on tyytyväinen. Kiitos. Sitten mä kutsun vielä hetkeksi mukaan Susanna Suomalaisen Helsingin kaupungilta. Ja Susannalta mä haluaisin kysyä, että nyt kun olet ollut mukana rakentamassa HNRY:n ratkaisusivustoa, niin kertoisitko meille muutamalla sanalla, että mitä me voidaan sieltä sivustolta vielä odottaa tämän kevään aikana? Joo, ilman muuta. Mielellään. Tuossa näkyykin nyt sitten tämä meidän tämänhetkinen demo-osoite, johon voi käydä mielellään tutustumassa. Ja tuossa sitten alapuolella tulee tämä varsinainen virallinen osoite, joka on sitten toukokuun ensimmäisellä viikolla käytössä, ja siitä sitten tietenkin viestitään teille erikseen. Mutta tuo sivusto päivittyy siis sillä tavalla, niin kuin Matti tuolla alussa mainitsi, että sieltä on tulossa englanninkielisiä käännöksiä noista ratkaisukorteista ja ylipäätänsä tuosta niin kuin etusivusta, mitä Mattikin esitteli. Ja sitten tästä kyseisestä tilaisuudesta niin tehdään myös tallenne. Ja siihen on tulossa teksti yksinään sitten myöskin tämä nauhoite saataville, sekin lisätään tuonne sivustolle. Sitten meillä on vielä muutamia videoita, joita on tulossa tänne sivustolle. Ja ainakin tässä vielä toukokuun aikana tulee vielä muutamista noista ratkaisustakin liittyen, niin sinne tulee sitten ladattavaa lisämateriaalia. Ja oikeastaan mitä sitten pyydettäisiin tässäkin teiltäkin, niin sitten, että käytte tutustumassa tuohon sivuun ja annatte meille sitten palautetta siitä. Ja se, mitä tullaan myöskin teiltä keräämään, niin sitten kun toi virallinen sivusto avautuu, niin viestitään teille siitä, ja sen yhteydessä tulee sitten tämmöinen ikään kuin vähän tehtäväpaketti myös teillekin, että pyydettäisiin, että annatte meille palautetta sekä tästä tilaisuudesta että sitten noista ratkaisuista, joita on esitetty, koska halutaan myöskin, että tämä on semmoinen käyttäjälähtöinen ja myöskin sit samalla saadaan palautetta siitä sivuston toimivuudesta ja tietysti sitten kuudeskin saa arvokasta palautetta siitä, että miten tämä ratkaisumallin tai tässä tapauksessa tämmöisen konseptin luominen on toiminut, eli mitä käyttäjät ovat siitä mieltä. Kiitoksia Susanna. Ja itse asiassa kiitoksista puheen ollen niin on aika mennä tämän päivän kiitososioon. Eli haluaisin hankkeen puolesta kiittää Mattia, Piaa, Samia ja Annia siitä, että olette tänään olleet täällä meidän päätöstilaisuudessamme puhumassa. Sen lisäksi kiitokset tietysti Henry-projektiryhmälle ja ohjausryhmälle sekä kaikille hankkeen sidosryhmille, niin kaupungeille, yrityksille kuin tutkimuslaitoksille kuin kaikille muillekin. Kuusaika-organisaatiolle haluan myös välittää kiitokset kaikesta tuesta tämän hankkeen aikana ja sitten tietysti meidän hankkeen rahoittajalle eli Euroopan aluekehitysrahaston kestävää kasvua ja työtä ohjelmalle tämän työn mahdollistamisesta. Ja kiitos myös kaikille teille tämän päivän osallistujille sekä kysymyksistä että kommentoinnista. Ja hienoa, että olette olleet mukana ja kiitän jo etukäteen sitten siitä, että tulette tätä meidän sivustoa käyttämään.
Kiitos paljon.